Tästä numero ei hajuakaan, eikä tarvikkala hajua. Vieraana on kardinaali munaus Uttos eli Matto Suksimus. Juuri näin. Utti juuri näin. Hietala, me puhutaan tänään pelkästään naisista ja seksistä. Tulee aika hiljainen podcast. Ei, me puhutaan treenimetodeista. tota on, Utti on kokeillut uransa aikana varmaan kaikki mahdolliset joogasta, hotjoogasta keilaamisen. Hotjooga vinjoaassa. <laughs> Joo, niin tota, <laughs> vähän niistä, mit mitä, mitä, mieltä Utti on niin kokonaisvaltaisesti. nyt painetaan nyt ensimmäisenä tässä, että ei kukaan vikiseiniseen, nämä on yksilöllisiä juttuja. Ja, ja mitä Utti sanoo, se on hänen kokemus niistä, eikä tarkoita, että se nyt on mikään absoluuttinen fakta, että tarvii kaikkea ruveta vastaan. Mm. Vaan pointti nyt ihan vaan Utin kokemukset, ja mulla voi olla täysin eri mielipide asiasta, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Nyt Utti on haastattelussa ja joku tykkää mustasta toden valkoisesta, niin ei, ei jäädä sitten jumiin niin missään kommenteissa siihen, että nyt, nyt, ei se kyllä asia noin ole. kun se nyt on Utin maailmassa ja treeniuralla niin, niin se on niin. <tuh> niin me mennään tämmöinen niin semiluotaava syvyyspommi tonne treenimetodien maailmaan. Syvyyspommi. No, joo, ei se, mistä näistä nyt kannattaisi lähteä? Onko sulla mitään hajua, mitä mä oon no, niin, testaillut? No se on kuitenkin kaikki, jos me lähdetään semmoisella idealla, että mi, nyt kun se on kaikenlaisia metodeja, että mm. otetaan semmoiset lyhyen ajan metodit ja pidempiaikaiset, mutta tota, mikä on ollut semmoinen, mikä on mennyt aivan syteen, siis ettei vittu, siis ihan sama, miten se yrittää tehdä, ettei se tule toimimaan. Tyyli, voima, ryskääminen, hirveä volyymi härdeli, liian... Tä, Onko mitään metodia, mikä on ollut semmoinen, minkä ko alkanut kokeilla jonkun perusteella, ja sitten se on ollut, että ei tästä ole yhtään mulla mihinkään? Hmm, mullahan on yleensä sellainen mielipide näistä, että, että, että ihan sama kuinka paskalta se ehkä niin mulle tuntuisi, niin mä näen niin kuin arvoa ja hyötyä ihan missä tahansa metodissa, vähintäänkin johonkin olosuhteisiin ja vähintään jollekin yksilölle. Eli se on enemmänkin sille, että mä oon pyrkinyt aina analysoimaan ne treenisysteemit silleen, että no kenelle tämä voisi sopia tai missä olosuhteissa tai mihin. Öö, mä en sanoisi, että mulla on ikinä tullut vastaan mitään sellaista niinku superhyperpaskaa, mitä mä en kuvittelisi, että se voisi kenellekään missään toimia, mutta totta kai sitten Onko omalla kohdalla tullut, että tämä ei sinulle niin to, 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 no, ei toimi? Mm, no siis suurin osahan ei toimi. <laughs> no, okay, <laughs> okay. Suurimmalla osalla ei ole tullut mitään kehitystä. No, suurimmalla osalla ei tukee, muutenkaan mistään, mutta joku <laughs> on varmaan ollut ilmiselvä, että esimerkiksi niin kuin, ei jumalauta. Esimerkiksi, niin kuin Öm, se mikä on että... pakko sanoa, niin tota, aikanaan oli tällainen kuin super slow. Jätsä tehtiin pelkästään, pelkästään sellaisiin, muistaakseni se meni vielä, että se oli tällainen kaveri, oli kehittänyt sen, se oli vähän high intensity trainingin vielä siitä pidemmälle vietyä. Eli se oli 10 sekunnin positiivinen ja viiden sekunnin negatiivinen. Ja se perusteli sitä hitaampaa niin kuin positiivista lihaksen sisäisillä kitkoilla. Siellä oli jotain niin kuin ihme juttuja siitä. Se on jännä, mä kokeilin sitä jonkin aikaa. Um, ja tota, tästä on kuitenkin joku 15 vuotta jo, se oli, se oli ensimmäisen viiden vuoden aikana, kun mä treenasin. Ja se, se, oli siihen aikaan, niin kuin joskus 2000-luvun niin vaihteessa, niin se oli sellainen, että siitä oli ihan suht paljon tekstiä. Ja se oli kyllä sellainen, että pakko sanoa, että, et, ei, mä veikkaan, että joku ihan saatana seniilin vanhus saattaisi sillä kehittyä, jos se ei niin kuin tee no, mitään liikou, muuta. Muutenkin liikkuu hitaasti. Joo, mutta siis silleen, siinä on se, että ei tehty mitään muuta kuin niitä superhyperhitaita toistoja. Se, tota, se, jos sä rupeat miettimään, että milloin sä tuotat suurimman oikeastaan lihas on, niin sehän ei tule hitailla toistoilla. Eli se, tota, se nimenomaan, jos sä vapaaehtoisesti hidastat sitä liikettä liikaa, niin se periaatteessa vähennät sun sitä voimantuottoa ja, ja on tuottoa se on hyödyllistä niin kuin osana sellaista vähän normaalimpaa ohjelmaa, niin kuin säkin oot huomannut, ne on taas hyviä ne m tyyliset ne Dennis Jamesin tyyliset, että saatetaan sekoittaa nopeita ja hitaittoistoa, koska se taas jää saa sitä pumppia. Mutta se saatana systeemi, se super slow itessään, se, ei vittu ikinä tehty mitään muuta kuin sellaisia vammaisia hitaita. Eikö se toistoon? vähän eniminut, nyt sit kuitenkin sitten kuitenkin aika paljon tärkeitä juttuja? Joo, siis se oli, se oli liian, saav... kyllähän se on varmasti äärettömän turvallinen systeemi treenata, mutta en mä, niin kuin... se kuoli aika nopeasti, koska ei kukaan saanut loppu tuloksia sillä. Et se, se, se on kyllä sellainen, mikä on pakko sanoa. Ja sitten toinen oli sellainen, että mä yritin aikana, että oli ehkä jostain nautiluksen Arthur Jonesin jutuista sun muista, niin ää, vähän ekstrapoloitu, niin mä tein jonkin aikaa, oliko se kaksi kuukautta, pelkkiä negatiivisia. <coughs> Tiedä, siis oikeesti. Vähän ripästä si Joo, siis mä tein pelkkiä negatiivisia. Ja se oli, mä muistan, mä tein ne, tota, kisahallissa silloin treenasin se, että oli joskus Tästäkin on varmaan melkein 15 vuotta aikaa. Ja se, tota, siinä on toki niin kuin paperilla se kuulostaa ihan hyvältä, että sä saat sä, huomattavasti suuremmat kuormat siihen negatiiviseen vaiheeseen kuin jos sä te tekisit normaaleja sarjoja. Mm. mut musta tuntui silleen, että, että siinä kun jäi kokonaan ne sä, konsentriset vaiheet tekemättä kahden kuukauden ajan, niin mulla vaan niin tuntui lähtevän lihasta siinä. millä se toteutettiin jalkareineissa? Siis mulla oli kaksi kaveria, jotka Jeesus... Tota, joo, joo, Kyllähän mä itse vähän jouduin siinä nostamaan niinku mm. nostaa sitä, mutta se oli, me yritettiin tehdä se silleen, niinku, just että et kaksi kaveria saa sen ylös ja sitten mä tota vaan hidastelen helvetin rauhassa sitä alas. Mutta sekin oli sellainen, että kahden kuukauden jälkeen huomasin, että ei saatana, että mä en ole tehnyt yhtään positiivista toistoa koko niinku kahden kuukauden aikana, niin ei tämä nyt ainakaan eteenpäin vienyt. Että toi on taas sama homma vähän kuin se superslow, että tota, kyllähän negatiiviset itsensä onhan sen, saatana varmaan tuhannet bodarit teki Petterin kanssa, että olette hy hyvin hyödyntänyt niitä osana, tiedätkö, kun sulla on normaalimpaa treeniä. Mutta sitten jos sä teet pelkästään jotain tuollaista vähän ääripää hommaa, niin se, mm. siinä jää niin paljon niitä oleellisia elementtejä muuten pois, että et se, se, kääntyy itsensä vastaan todennäköisesti. Eli pitkälti noin kaikista surkeimmat versiot, mitä oot koittanut, treenisysteemistä ollut äärimmilleen vietyjä, erikoisia Joo, systeekijä. siis sellaisia, että tehdään vain jotain yhtä juttua siellä. Että se, ja, ja ja, ja... Supressoidaan koko treenin mm. ase, aseistus niin yhteen pikkusen pakettiin. Tullaan. Joo, ja, se, ja just niin päin, että, että siinä, on, siinä on vähän, että se on vähän tuollainen perus Bodari-mentaliteetti, että luetaan jostain, sä, että, että vittu, että negatiiviset on kova juttu johonkin yhteen asiaan. Vaikka siihen, että sä saat isomman mekaanisen kuormituksen siinä kuin positiivisissa toistoissa, että ole vittu, nyt ei tehdä mitään muuta kuin negatiivisia tai jotain tällaista, niin se, se, on just se tyypillinen äärimmäisyysajattelu, mikä ei todellisuudessa kuitenkaan vie niin pitkälle kuin se, että sä osaisit vähän maltillisemmin yhdistellä eri, eri modaliteetteja ja sitten niin kuin valita ne kohdat, missä sä käytät sitä. Mutta ei käyttää niinku, just kaikki nämä, kun samaan kategoriaan menee tällaiset, että on kaikkea tavallaan laktaattitreeniä, millä yritetään öö, maksimoida kasvuhormonituotantoa akuutisti treeniyhteydessä. Tiedätkö, kun joku lukee, no vittu kasvuhormoni on jees, että se polttaa rasvaa ja sillä varmaan tulee lihasta, niin miten treenillä voidaan maksimoida kasvuhormonituotantoa, niin sitten se on tiedätkö, helvetillistä maitohappotreeniä lyhyillä palautuksilla ja pitkillä sarjoilla ja Ää, noin, niin silloin se menee taas just näin päin, että, että joo, se saattaa siihen yhteen muuttujaan jeesata jonkin verran, Sim, mutta sitten kaikki niin, muut kärsii. Niin, sinä kompensoi joku niin. toinen, se mar markkinoinnin hyöty, mikä kasvuharvojen siis se, se, on niin, niin pieni, että se kumoutuu jo nukut vähän. Joo, ja niin sitten se, just tässäkin, ja sitten kun on myös toisesta, toisesta suunnasta, sulla on esimerkiksi, sä pystyt periaatteessa optimoimaan sun treeniä, miten se maksimoi vaikka testosteronituotannon niin se on ihan yhtä paskaa loppujen lopuksi, koska se on sitten hyvin sellaista yksipuolista, tiedätkö lyhyitä sarjoja ja, ja muistaakseni, muistaakseni se meni niin päin, että se on enemmän pitkillä palautuksilla ja pelkkiä isoja liikkeitä ja siellä ei mitään yksinivelli liikkeitä tehdä ja se on aika sellaista voimanostotyyppistä suoraan sanottuna, muistaakseni se testosteronimaksivoiva treeni. Nyt tosin tuosta on aika pitkä aika, kun mä oon sitä kokeillut, siis tästäkin joku 10-15 vuotta, mutta Joo, voi, niin kuin summata silleen, että, jos yrittää jotain yksittäistä hommaa, että sä niin kuin maksimoida siellä jotain vitun kasvuhormonituotantoa tai tehdä pelkkiä negatiivisia, pelkkää superslowta tai tollaista, niin yleensä se, kun ei se, sä pystyt lihaskasvua stimuloimaan niin monella eri mekanismilla ja oikeastaan pitääkin stimuloida monesta eri suunnasta, niin se, tota, yleensä tollaiset äärimmäisyysratkaisut, niin ne on loppujen lopuksi ihan paskoja. Et se kokonaisuus ei vaan toimi. Onko se törmännyt sitten mihinkään jo, jo niin älyttömään, mitä ei olisi kannattanut koittaa enää tyylin, että otetaan pelkkä ykkösi? Aa, joku, en, joku en kyllä ykkösiä ole ei, mutta se, mutta se, se, sä niin kuin hylännyt heti kättelystä, että onko löytynyt mitään sellaista systeemiä, mikä on joku kehittänyt? Ja se on jo niin älytön, että ei kannata lähteä edes testaamaan sitä. en, en, mä, en mä, sanoisi, että se on ehkä älytön kaikille ollut, mutta kyllä mä oon sellaisia katsonut monestikin, että on vaikka jos unohdetaan ihan vaan sellaiset, että huomaat, että nyt tämä tyyppi, joka on kehittänyt tämän, niin ei edes mistään mitään. <laughs> niin. Näitä nyt on nettipullolla, että siellä on joku PT keksinyt jonkun hienon nimen ohjelmalle, joku vittu Delt Demolition vittu Derby, ja sitten se on vaan jotain perusjunttibodausta niin kuin, ihan sama, se on vain paska ohjelma muiden joukossa, jota joku PT yrittää puskea siellä. En mä nyt sellaisia ole lähtenyt kokeilemaan, koska niistä näkee kilosan päähän, että... Mutta niin kuin... ohjelma, mikä on niin, kehitetty, jo, niin joku se on sellainen... älytön, ei koittaa. Uh, Sanotaan, että ne on useimmiten mulla jäänyt kokeilematta sitten, jos ne on ollut ihan voimanostopohjaisia. Että varsinkin, no niitä on ollut vuosien aikana, Vuosien aikana enemmänkin tullut vastaan ja mä oon aina kattunut, että taas tätä että et, et, et kun kyykkäät enemmän ja penkkaat enemmän ja vedät maasta enemmän, niin susta tulee maailman kovin bodari tai jotain, siis silleen, mikä toimii lähinnä aloittelijoille, että kukaan ei niin mister Olympia rakenna sillä, että se on kyykkypenkki maastaveto. Paitsi ronni. <laughs> Kyllä se vähän muuta teki, <laughs> mutta Mut ihan tavallaan erikoisena esimerkkinä on se, että et oli mun mielestä aikanaan, kun sillä oli se fatti, eli PHAT, mikä tämä on Power Hypertrophy Adaptive Training, niin se on mun mielestä sellainen tosi monille toimiva hyvä yhdistelmä niin kuin voima ja sitten ihan hypertrofiatreeniä, ja mä oon itsekin käyttänyt sitä aikanaan monta vuotta, ja se on sellainen, että mä pystyn ihan suosittelemaan sitä sanotaan suurimmalle osalle keskitason intermediate-tason treenaajasta, se on mun mielestä ihan pätevä, mutta nyt kun se on niin kuin tuohon voimanostoon, ja sehän on parempi voimanostaja kuin se ikinä oli kehorakentaja, vaikka se oli ihan hyvä natikka kehonrakentajakin, mutta se saatana se kyykkäs maailmanennetyksen IPFssä niin kuin, mm. ja, ja, oli MM2 siinä niin kuin, yhteistuloksessa, niin se viime vuosien homma, mitä se on tehnyt, kun se on ihan puhtaasti voimanostoon, ne tekniikat on ihan täysin että ettei siellä paljon lihasta mietitään, niin nyt se oli tehnyt jonkun, mä enää muista mikä on se joku PH3 tai joku tällainen. Siis <tuh> tiedätkö, näillä on aina jotkut hienot nimet kuin Mutta se on itse asiassa bodybuilding.comin markkinointi, että ne keksii nämä nimet, no, koska jo. ne julkaistaan siellä. Niin se, tota, Mut sen mä katsoin sen ohjelman läpi, niin se oli jo niin sellainen, että sitä markkinoitiin NS Bodaus kautta voimaohjelmalla, mutta sillä ei ollut enää mitään tekemistä niin kuin, tiiä, se tai lihaksen kasvatuksen kannalta. että se oli lähinnä se oli sellainen tiheen frekvenssi voimanosto-ohjelma, missä tehtiin välillä joku sarja hauista suurin piirtein, että voidaan sanoa, että tämä sopii bodareille. Niin se oli sellainen, että siinä mä katselin, että nyt on niin Nortoni hurahtanut vähän liikaa tuohon voimatouhuun, että se, tota, et, ei, niin kuin, en, en, lähde itse edes kokeilemaan. Ja se, tota, on noita nyt ollut sille, mutta edelleenkin niin siis mähän aloitin itse treeniuran äh, siis ihan alkuun, kun ei tiennyt mitään, koska mä olin liian aikaisin siinä. Mä aloitin 97 Kontulan kuntokellarissa. Äh, niin, tota, silloin oli vielä silleen, että netissä ei oikein ollut vielä kunnolla infoa. niin no, ainoa, mitä pysty tekemään, lukea jotain bodauslehtiä, flexiä ja tollaista ja yrittää keksiä, miten itse treenaa ja sitten kirjastosta sai lainattua jotain, että se Jouni Virtama Vodaus kirjoita jotain näitä Voi vanhoja. Joo, ja siellä oli Lee Heinin kirjat sun muun. Niin Kai se... sitten koitit myös Manfred Höberlin 15 Manfred minuutin. Manfred Höberlin 15 minuutin käsitreenit oli kyllä, <laughs> joo joo. Ja se tota, sieltä vaan jäi ne öljy, öljyohjeet väliin, mutta se tota, se, äh, se oli siis ensimmäinen, tiedä, se joku mitä helvettiä, ensimmäinen puoli vuotta, niin mähän tein vaan silleen, että mä kiersin Kontulan kuntokellari. silloin siellä ei ollut sitä uutta puolta. Siis se tuli vasta myöhemmin, se, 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 vähän niin kuin ennäs kuntosali, Silloin oli pelkkä se, se punttisali, se iso, iso halli. Mä kiersin niin kuin kaikki sä, pisteet ja laitteet läpi siellä, se kesti aina kolme neljä tuntia mun treeniä. että mä tein kaikki liikkeet, mitä mä keksin, että mitä täällä voi tehdä. Ja mä tein se joka päivä. ja, ja, ja silti, kun se oli aloittelijana, niin se toimi helvetin ja, hyvin. Mulla, siis mä olin 181 senttiä, 50 kiloa, 14 vee kun mä aloitin, ja puolen vuoden päästä mä olin kuitenkin joku 75-80 kiloa, ja mä olin kireämmässä kunnossa kuin aloittaessani, koska mä söin ihan hulluna silloin. Ja mulla loppui samaan aikaan itse asiassa niin penikkaa, vaikka se polvivamman takia, niin tota, puoleksi vuodeksi koriksen pelaaminen. Eli mun kulutus laski, tiedät, sä sai enemmän niin suhteessa kaloreita, niin ihan järjetön treeni niin silti kehitti. Mutta jos puhutaan sellaisista varsinaisista jossain määrin järkevistä, koska mulla oli sen jälkeen joki aika, että sitten mä rupesin lukemaan bodauslehtiä ja sun muita, niin se oli jotain sellaista Jeitsin ohjelman kopiointia tai Arskan ohjelman kopiointia, ja se nyt ei hirveästi jeesannut mua siinä vaiheessa. Mutta ihan ensimmäisiä tavallaan systeemeitä, mitä kokeilin, niin oli silloin, ja se oli aika kova huuto, eli toi KPn kehittämä Megadyydi. Eli sehän oli, silloin oli Megadurys, oli tavallaan ottanut siihen Heavy Mike Mentzerin treeneistä, Ja Mike mentseri oli ottanut sen taas alun perin Arthur Jonesin siitä High Intensity trainingistä. Niin se oli just noita hittiä, Heavy Dude, megadudy- kaiken näköisiä eri yhdistelmiä, mitä mä kokeilin silloin. Niin siinä oli sellainen, että. Uh, hyvin aktivoituvat lihasryhmät vastasivat tosi hyvin siihen. Tiedätkö, että mulla se oli rinta, kasvo heti, selkä, kasvo, takareidet, perse, epäkkäät tolleen, mutta sitten taas mun ne geneettisesti heikommin treeniin vastaavat, niin ei, ei niin kuin mitään vastetta. Jalat ei, Ei, lähtenyt. ei ihan puikot puikkona pysyy. ja tiedätkö, niin kuin kädet oli aivan narut ja olkapäät oli sellaiset ihan litteet niin sivulta, että se tota, öö, Mä aika monta vuotta niitä testailin, just niitä eri, eri high intensity juttuja ja sun muita, ja jälkikäteen vähän harmittaa se, että et, et se, tota, se alkuperäinen ihan 70-luvulla Arthur Jonesin kehittämä se, niin sehän oli vähän fiksumpi siinä mielessä, kuin nämä myöhemmin tulleet Menserin versiot. Ja, ja sitten taas KP, se Megadyyli, niin se oli tietysti mielessä järkevämpi, mutta sekin oli vähän erilainen. Mutta se Arthur Johnson alkuperäinen, nyt kun mä oon jälkikäteen lukenut niitä, niin sehän oli sellainen, että siinä tehtiin periaatteessa, vaikka olikin vain yksi kova sarja per liike, Siin siinä tehtiin kuitenkin useampi liike per lihasryhmä, eli tuli vähän eri kulmista, ja kuitenkin 2-3 kertaa viikossa treenattiin kroppa läpi. Eli se oli tietsä, vähän kerrallaan parista eri kulmasta, mutta sitten tehtiin se suht läpi, niin se on ihan niin kuin monessa mielessä sen nykyisen tiedon kannalta aika, sitä voi sitten jopa jossain vaiheessa kokeilla uudelleen silleen, koska sitä mä, sen, mä aina skippasin. Mä menin vaan suoraan niihin mentseri heavy dudeihin sun muihin. Tämä on aika jos nyt tästä kaikesta pystytty Huomaa, siis tuolla on kuule vuosien varrella mä ihan mielellään niin muutamista eri, eri, systeemeistä. Mennään, niin kuin, mennään siihen joo. vielä, mutta jos sun on jotain sitä valittavaa, siis kun sä nyt olet kuitenkin se paskin, niin mikä on ollut sun mielestä ylivoimaisesti paras sun kohdalla? Äh, kokonaisvaltaisesti ei oteta, että okei, yhdellä ohjelmalla tuli paremmat kädet, mutta mikä on kokonaisvaltaisesti sun mielestä, jos pitäisi niin, millä, millä mä oon saanut eniten ei, tavallaan... Et, mut, kokenut et, enemmän olevan hyötyä sulle. Mikä ohjelma, Jos yksittäinen ohjelma pitää ottaa sieltä, mikä sun pitäisi lopuelämää reinoida? Ei, ei, siis toi ei ole sama. Kato, kun se, se ohjelma, millä mä oon saanut mm. tietenkin eniten kehitystä, niin on ollut silloin, kun mä oon saanut ne aloittelijankensit. Mä tiedät, en saa sitä enää. Et, niin, sä tiedät sen, niin mikä mi on se ohjelma, mi mikä sun mielestä on kaiken kokemuksen perusteella olisi sulle nyt kaikista parasta. Ei, ei mikään, koska siinä on se, että... on joku valittava. Ei, ei, vaan kato, kun se pointtihan tässä on se, että mikään ohjelma ei toimi ikuisesti. Ei mikään. Ei ole olemassa sellaista yksittäistä ohjelmaa tai niin kuin, treenityyliä, mikä toimisi tästä niin kuin, vittu, 30 no, no, vuotta sä, eteenpäin. Sä saat siihen, siihen semmoisen, että sä voit käyttää... Sulla tulee siihen varianssioon joku, mutta se on pakko ottaa joku perusta perustat. Ah, siis joku tyyli. Joku, suunta. niin, niin saat kuitenkin onko, niin. olisiko se volyymitreenaaminen, olisiko siis se siis sanon... painot, mikä sulla on se suunta? Öö, no siis aikeuttaa. mähän en pysty enää esimerkiksi raskaalla painoilla varsinaisesti enää. Jos, jos sä sitten. Mm, koko, en koko en, en mä silti, siis, Sanotaan, että tälleen kun mulla on 19 vuotta treeniä takana ja sitten ehkä niin kuin tyylisuunnista, jos siellä saa sen tyylisuunnan sisällä vaihdella, niin kyllä esimerkiksi tuollainen Meadows dog tyylinen treeni, niin se on aika hyvä sellainen, että siellä tulee kuitenkin, jos sä käytät niitä pumppitreenejä hyväksi siellä, niin siinä tulee pari kertaa viikossa suoraa rasitusta lihaksille, mikä on ihan jo sellainen tavallaan riittävä minimifrekvenssi. Samaan aikaan siellä käytetään tosi hyvin kaikkia eri modaliteetteja siihen lihaskasvuun hyväksi. Ne on monipuolisia ne treenit, niissä otetaan huomioon se, että kenelläkään ei ole tuhoutumaton kroppa ja Medos on aika, aika hyvin sen siellä niin kuin rakentanut siihen systeemiin sisään ja se, on, se on tosi monipuolisesti vaihtelevaa, että, että jos pitäisi täsmälleen sillä samalla tavallaan tyylillä niin kuin treenata Kyllä. koko loppuikäisen, niin ehkä mä valitsisin jonkun sen, sen kaltaisen, se ei todellakaan olisi mikään tietää, heavy duty tai tollainen, ne on ihan liian vähän volyymisia hommia, että niillä voisi pidemmän päälle kehittyä sitten taas niin kuin sellainen järjetön pelkkä volyymitreeni, niin siinä ehkä mennään sitten, että jos sä vaan tekemään hullua volyymia, niin se on vähän samaa, että sä teet pelkkää superslouta tai pelkkiä negatiivisia, Et sitten sulla jää paljon sieltä pois niitä muita elementtejä, niin kuin ajoittain raskaampia painoja tai ajoittain kovempia sarjoja. Se on, se on, se on hyvin monipuolinen se Medosin lähestymistapa ja toki mullahan nyt on itselläni oma lähestymistapa ja vähän en, enemmän tai vähemmän koko ajan, mutta jos noista muiden Päällä. kehittämistä, niin varmaan ehkä se medossi. Se, se on, jo, eli jo. jos 18-vuotias utti tulisi nyt sun kopio tuossa. Se on ihan ja eri se, tilanne. Se no, on, se on si, sillä, niin. Silloin se yksi ainoa kortti, millä silloin, silloin Yksi ainoa kortti, on varaa. Minä otan yhden ohjelman lopuksi elämäkseen. Sinä, sinä kardinaali Utti tiedät, että minut olemme geneettisesti identtiset. Nyt sinä kokemuksella tulevaisuuden minä, niin kerro, millä minä treenaan tästä. Pakko yksi valita tällä kortilla. No ei, Sä sitten. Mountain Dogin tyyliin. Kyllä mä varmaan jo, koska mä näen sen sellaisena, niin että se, se sisältää niin paljon tavallaan äh, valinnanvaraa ja vaihtelumahdollisuuksia ja monipuolistaa rasitusta itsensä ja siinä otetaan huomioon just se nivelten kestävyys ja tollanen. niin joo, mutta Faktahan on se, että mikä tahansa yksittäinen tyylikin, jossa sitä vaan loputtomiin jatkat, niin kroppa lopulta adaptoituu siihen ihan samaan vaikka sä vaihtelet liikkeitä tai jotain tollaisia. Et, et siinä pitää selkeästi niitä rasituslajeja ja rasitustyyppeisen ohjelman tavoitteita niin säännöllisesti kierrättää, koska mikään ei toimi ikuisesti. Mutta sitten kun sä sopivasti jaksotat niitä, niin sä voit tavallaan aina siinä kohtaa, kun sä oot saanut Sanotaan, sä oot tehnyt vaikka puoli vuotta tai neljä kuukautta yhdellä tyylillä. Ihan tappiin saakka, hakenut sen adaptaatio, mitä sä siitä tyylistä saat sillä hetkellä. Sitten sä vaihdat suhteellisen erilaiseen treenityyliin ja sitten sä taas rupeat mehustaa siitä sitä erilaista adaptaatiota, kaikki toki tähtää bodauksessa lihaskasvuun, mutta kun sitä voidaan hakea eri tyyleillä, niin se tota, niin tollanen kahden kolmenkin eri tavan tietysti, se kierrättäminen, että sulla on vaikka kolmasosa vuodesta yhtä tyyliä, kolmasosa vuodesta toista ja kolmasosa vuodesta kolmatta, niin se olisi jo pidemmän päälle ihan miljoona kertaa parempi kuin se, että sä treenaat vain yhdellä tavalla. Entäs nyt tulee tämä Utti, Utti Kakkonen, junior, Täysi identtinen, identtinen kaksonen menneisyydestä, <laughs> tulevaisuudesta tulee 18-vuotiaana. Mm. Sillä on kolme vaihetta sen treeniuralla. Me hypoteettisesti nyt leikitään tämmöistä. Se... me, me aset, mä voin heittää tässä ohjelman, radioohjelman juontajana. <laughs> hypoteettisesti hänellä on kolme treenivaihetta elämässään. Ja sun pitää valita jokaisen treenivaiheeseen mahdollisimman paras treenitapa. Tämä on nyt, silti täysin epärajallistinen niin, niin tällainen se, tämä skenaario. Kukoi, tämä onkin skenaario <hä> Mutta okei, nyt hän on aloittelija. Mm. Ensimmäistä kolme vuotta, millä tämä uut, nyt alkaa treenaamaan? Joo, siis se tossa mä jälkikä, Sä nyt että, ihan joo, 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 siis jos se on kolme ensimmäistä vuotta, niin siinä on pakko sanoa, että se on vähän ehkä tylsän tyyppistä treeniä ja tolleen, mutta jos haluaisi maksimikehityksen, niin kyllä se olisi jotain tällaista... Äh, niin kuin, sanotaan practical programming, starting strengthin tyylistä. Että, suomeksi, Kuka öö, kukaan ei ymmärrä. Siis, siis, ne on jotain, että, siis siinä on käytännössä, että sä teet melkein, sen, niin kuin, melkein voimanostopohjasta, mm -hmm. tiedät, sä kolme kertaa viisi suurin piirtein joka treenissä. Ja sä vaan haet siellä kolme kertaa viikossa noihin liikkeisiin sarjapainoprogressioita, hyvin vähän apuliikkeitä. Siellä täällä ehkä joku sarja leukoja, siellä täällä sarja jotain kulmasoutuu, siellä täällä sarja pystypunnerusta. Se olisi noiden niin kuin perusliikkeiden, vaan sellaista suhtiivillä frekvenssillä mehustamista sarjapainojen kasvatusta, että saisi sen pohjan luotua. Mä veikkaan, että se kuitenkin se kolme vuotta olisi vähän pitkä aika sitä tehdä. No, Mut, otetaan se ensimmäinen niin, vaihe. Okay. Niin se on 1 yksi-kaksi vuotta, niin siinä no. mä väittäisin, että saattaisi saada parhaimman mahdollisen startin sille ö, tavallaan lihasmassaakin ö, ajatellen. No, no, sitten tulee kakkosvaihe, eli tämä utti kakkonen tulee nyt, hän on saanut lihasmassaa 15 mm. kiloa lisää ja voimat on kasvanut merkittävästi rasvaton pudon. Hänellä on kokemusta, hänen nivelet on vahvistunut. Mm. Hän, hänellä on kaikki luonnollinen tietotaito tullut treenistä ja omasta kropasta siihen, nyt mennään vaiheeseen kakkonen, hän harkitsee kilpailua. Ei se vielä, ei se mm. vielä pysty harkitsemaan sitä, ei se ole vasta hän, päässyt... hän on vasta okay, Okei, okay, se... hän, hän on astetta kovemmalla tasolla, hän hyppää, mm. hän ei ole enää aloittelija. Mm. Mikä ohjelma niin ny, niin nyt se on niinku intermediate, early intermediate. Minkä ohjelma on aina omalla kokemuksella? Niin ei, ja nyt, nyt tämä pitää olla taas tää yksi, yksi, ja sama ohjelma niin kuin tässä. Kyllä se on, on. nyt okay. taas, no, heti, tossa, taas, muutama vuosi. Niin, tuossa no, kohtaamat todennäköisesti jo siirtäisin sen siihen vaikka Nortonin äh, 2 plus 3 jakoseen. Et siinä tulisi edelleen se, se yläkoppa ja niin tulisi sellaista perusvoimatreeniä, mutta se on silti jo, jo enemmän voimabodausta kuin puhdasta voimatreeniä, mitä toi alku Alkuvuodet olisi. Ja sitten siellä on se kolmijakonen loppuviikosta, milloin se keskityt enemmän niin kuin niihin hypertrofiaelementteihin, eli sieltä tulee sitten niin kuin pumppia, sieltä saattaa tulla sarjoja failureen, siellä saattaa ehkä olla erikoistekniikoita, pidempiä sarjoja, eri liikekulmia kierrätetään siellä, niin se olisi aika hyvä sellainen intermediate-tason yksittäinen ohjelma. Ei sekään täydellinen sille koko ajalle ole, mutta se, jos nyt olisi pakko joku valita, niin varmaan sillä lähtisi liikenteeseen siellä. Okei, okay. okay, ja nyt sitten edelleen pystyy kehittymään tämä klooni. Se kehittyy määrättyyn pisteeseen, Tullaan kolmanteen vaiheeseen. Niin, eli siinä kohtaa, kun alkaa olla vähän hankalampi ja se ei ole enää edes intermediate, ja, vaan Joo, se ja nyt mennään no. todella hypoteettiseen tilaan, mitä, mitä sun pitää tähänkin vastata. Se lähtee kehonrakennukseen. Ei, ei, mun mielestä vasta neljäs. Tässä menee kolme? Ei, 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 minun mielestä vasta neljäs. Se hätäili ja se on päässyt aloittelijavaiheen läpi. Sen jälkeen se otti tämän sanomasi ohjelman, se hmm. kehittyi entisestään vielä. Nyt silloin voi silmä mukana. Mikä on se viimeinen, millä sä pistät sen treenaamaan? Tämä on muuten hassu homma, koska tohon samaan. Uh, niin mä melkein, niin jos pitäisi joku yksittäinen valita, niin olisi varmaan se medossin tyyli, koska se pystyy... Eli palattaisiin alkuun Ei, eihän Pissi. medosin tyylillä ole mitään tekemistä sen Star trek tai... Se Mountedogia? Niin. Okei. Okay. Mutta siis mä sanoin siitä Mandelokista, että jos mun niin kun nyt kun mä oon 19 okay. vuotta treenannut ja nyt mun pitäisi koko loppuikäni yhdellä ohjelmalla tai yhdellä tyylillä treenata, niin se olisi varmaan se. Eli meidän olisi mikään maailma siinä vaiheessa. Kun ei, on ei, se, on se, ei, sillähän on, on 15-17-20 eri ohjelmaa, mitä se niin on kehitellyt, mutta siis se, se tyyli, se tavallaan se treeni filosofia ja tollanen, niin Uh, se Medosi Mondog, uh, ainakin tämänhetkinen, niin siinä on se, että, että silloin siellä oliko se kolme vai neljä NS base workouttia viikossa. Ne on sellaisia raskaampia treenejä, siellä tehdään, siinä on aina se tietty mm, tavallaan treenin sisäinen, en mä lähde niitä nyt käymään läpi, ne voi lukea Medosin sivulta ja tolleen noin, niistä on paljon artikkeleita. Uh, ja sitten palautumisen vähän puitteissa niin se, ja, ja sen puitteissa, että onko sulla heikkoja lihasryhmiä tolleen, niin sinne lisätään mahdollisesti tiedätkö, niin kuin ylimääräisiä pumppitreenejä, missä on vähän eri tavallaan sisältö niissä treeneissä, mutta se treenaa jopa up to päivää viikossa. Tämä sillä. ei ole kuitenkaan se stage kolmonen, niin mikä se on se ohjelma? Te, mikä on nyt tämä? Nyt sä joudut valitsemaan nyt sen, eli selitikö sä nyt vaan sitä? Mä, mä tullut... selitin sitä mandokia. Niin, niin. Nyt, eli nyt valitset sen kolmannen vaiheen, vaiheen ohjelman, mikä tämä viimeinen vaihe, mistä tämä rupeaa sitten turpaamaan lopullisesti. No kato, kun siinä on se, että toi systeemi, niin mä, sen pystyy säätämään sekä ihan natikalle toimivaksi, se on lähinnä niin intensiteettikeinojen ja, ja niin kuin sen kokonaisvolumia tollaisen säätöön, ja sitten taas silloin helvetissä, sehän valmentaa vaikka kuinka monta pro-bodaria, jotka on kehittynyt jopa vanhoina vuosinaan enemmän ton systeemillä kuin tyyliin 10 vuoteen millään muulla treenillä ennen sitä. Eli mitään merkittävää muutosta ei käytännössä ei hypättäisi yhtäkkiä täysin päinvastaisin tai mihinkään vaan? Ei vaan, se olisi se sama runko, mutta totta kai siinä olisi toteutuksessa eroja, jos sen tekee natikkana versus sille, että siellä olisi se voisilmä käytössä. Koska silloin, kun sulla on olla käytössä, niin palautuminen on ihan eri luokkaa, sä pystyt hyödyntämään sitä, että sä, sä niinku, otat siellä ihan hulluja erikoistekniikoita ja tolleen paljon paremmin. Kun taas nautikkaan niin sitä pitää vähän niinku, katsoa, että mistä sä palaudut ja mistä et, niin se, se lähinnä liittyisi tuossa kohtaa sitten siihen toteutukseen, ei niinkään välttämättä siihen ohjelman runkoon. Eli nyt lyhyessä pähkinänkuoressa ensimmäisen vaiheen treenisysteemi on? No se oli varmaan tuollainen practical bro programming kautta starting strength tyylinen, todella basic, melkein voisi sanoa niin kuin puolivoimanosto sellainen joo, eli niin kuin perusliikkeitä, perus. joo perusliikkeitä kolme kertaa viikoskroppa läpi melkein ja Kolme kertaa 5 3 kertaa viisi viiva kolme kertaa kymmenen per, ja koko ajan vain painoja lisää. Ja sitten kakkosvaiheen treeni, kun ollaan kehitetty. Niin, niin se alkaisi olla sellaista var varmaan, ja mähän tein sitä itse itse yllättävän kauan, että siinä mä on niin jälkikäteen, että en välttämättä tekisi eri tavalla, on, just sellainen 2 plus 3 jakone, että siinä yhdistellään jo vähän sitä enemmän voimabodausta ja sitten ihan puhtaammin bodaustreeniä ja niitä vuorotellaan niitä kiertoa. eli sellainen fätti-tyylinen, nottoni-tyylinen treeni. Ja sitten se viimeinen advanced-vaihe, niin siinä voisi ottaa tuollaisen oikeasti Medossin tyylisen. se niin Joo, joo, heilleen, joo niin. jo. ja, ja kun sitä pystyy säätämään sekä natikalle että ei-natikalle ja se on, se on tosi tavallaan äh, monipuolinen ja, ja, ja tavallaan modifiointikelpoinen. Et se siinä mielessä on aika kätevä. Okei, nyt me tuodaan tähän tyttö. Me skipataan vaihe kolmonen luonnollisesti kokonaan pois. Otetaan sen tytölle kolme vaihetta. Ah, <coughs> muuttu, ri... muuttuuko sun mielestä, sun kokemusten mielestä, käykö nämä samat systeemit myös sukupuolen toiselle? Öö, Eli sua... me voidaan ottaa se nyt ne kolmas vaihe, mm -hmm. mutta sitä ei, se ei ole mikään voisin vaihe. niin, niin että se on vain advanced. Ne... Niin, joo, niin sovitaan, on... se lähti kilpailemaan. Niin, vaan et se on vain pitkälle joo, treenannut. Joo. Joo. Mikä on aloitus silloin? Se on, on... 18-vuotias tyttö, tähtäin on body fitness Suomen mestaruus, ei mikään bikini vaan, eli haetaan lihasmassaa. niin, lihasmassaa. se kuitenkin body fitness ja se ei halua no, olla eli... myöskään bodari, että ei. se, joo. Body, body fitness ja Suomen mestaruus mm. on täysin... Äh, mä sanoisin, että varmaan ö, enemmänkin se, siinä ei välttämättä, ja pakko disclaimerina sanoa, että mä tiedän huomattavasti enemmän, mulla on huomattavasti enemmän kokemusta miesten treenauttamisesta ja miesten treeneistä ja tolleen noin, että mä en ole kauheasti naisiin valmentanut, koska Varsinkin ruokavaliopuolella, diettipuolella, niin mun mielestä naisten korvat on ihan perseestä, koska ne ei vaan toimi. Eli ei, tuota, ei, mutta sun kuitenkin että hypoteettisesti jos se otusit laittamaan sellaisen. Joo, no sanotaan silleen, että äh, varmaan ainakin vaiheet yksi ja kaksi olisi äh, siltä treenityyliltään aika vastaavia, totta kai liikevalinnoissa tulisi eroja enemmän, tiiä? koska naisille on sitten tärkeää oikeasti alusta saakka painottaa just sitä, että, että pakaraan saa helvetisti pyöröyttä mm -hmm. ja takareisiä ja sitten ihan bodyfitness-lajina, niin siellähän tärkeimmät lihakset on tyyliin olkapäät, selkä ja sitten pakara takareisi ehkä, että tota, siellä ei jollain esimerkiksi hauiksella ojentajalla ole läheskään yhtä paljon merkitystä kuin miesten bodauksessa et ne käsitreenit voisi siellä skipata aika hyvin ja tehdä vaan niin lisää selkää ja olkapäitä ja tollaista. Se, miten se ehkä siinä kolmosvaiheessa eroaisi, niin jos sille olisi onnistuttu rakentamaan riittävä lihasmassa Kyllä me oletetaan no, jo, niin. että se on kehittynyt tarvittavat että pakko niin. Musta, niin. Ja sitten se olisi enemmän silleen, että nyt se on jo alkanut kilpailemaan ja siellä on enemmän. Sitten kun sä ruvet kilpailemaan varsinkin naisena, niin se, varsinkin se aineenvaihdunnan tukeminen, se metabolian tukeminen alkaa olla yllättävän tärkeää, koska se on varsinkin naisen keholla se kisakirjoiteen diettaaminen on enemmän tai vähemmän tosi luonnotonta hommaa. Ei se miehellekään hirveän helppoa, mutta se, on, niin se on ihan, ihan, joo joo. Niin siellä mä ehkä enemmän muuttaisin jopa sitä off-season-treenausta. Mä en siihen sitä medossin tyylistä treeniä, koska se on tosi lihaskasvutavoitteista treeniä edelleen, niin mä ottaisin enemmän jotain tällaista hybriditreeniä, missä on aika paljon tietysti, niin kuin metabolisia komponentteja, siellä saattaisi ehkä, jos ne olisi ne pakarat ja takareidet ja reidet saatu treenattua jo hyvää lihasmassaa, niin mä saattaisin ihan oikeasti osan jopa off-season jalkatreenistä korvata jollain. Niin sprinttitreeneillä tai tollasilla, koska ne ylläpitäisi sen lihasmassan ihan hyvin, mutta ne boostaisi sitä aineenvaihduntaa ja tukisi sitä paljon paremmin. Eli siellä alkaisi tulla sitten eroja. Mä varmaan ottaisin enemmän ihan ympäri vuoden sinne ää, eri suhteessa niin metabolisia komponentteja siihen treeniin, että se tukisi nimenomaan sitä aineenvaihduntaa, ja sitten kun oletetaan, että sen ei tarvii enää niin kilotolkulla saada lisää lihasta, niin se vähän muuttuu se fokus siinä treenaamisessa just tuohon suuntaan mut joo, tolleen. Okei, nyt me palataan tähän miespuoliseen uttiin. Ai mikä, oliks tää äskeinen naispuolinen utti? Tää oli naispuolinen utti. <coughs> ja tää on sun, sun, sun tota, kaksi sisar, sisari, joka on, teitä on, tullut kolme yhteensä, sä et kummasta. <coughs> joo, okay. joo, jo. Niin tota, äh, nyt tämä miespuolinen utti on nyt sitten, se on kilpaillut, se on menestynyt. Hän päättää nyt lopettaa aktiivikilpailun, voisi jää pois, mikä on stageneliä? Millä uh, lähdetään laskeutumaan edelleen? Ja tavoite hänellä on edelleen on mahdollisimman lihaksikas, kireä, pysyy terveenä ja treenata. Minkä siinä ohjelman muuta? Joo, en mä, mä... tavallaan senhän pystyisi myös toteuttaa ihan niissä jopa Medossinkin, tavallaan tyylisuunnan puitteissa, mutta kyllä mä silti ehkä tekisin siinä kohtaa niin, että... Se saattaisi olla parempi ihan pääkopankin kannalta siinä kohtaa joku sellainen, että se, se on tyyli viisi jakosta treeniä tai neljä. Tiedätkö, tollain, että tolleen, jos se nyt on silleen, että okei, se ei halua enää kilpailla, mutta se haluaa olla mahdollisimman terve, niin siellä voisi ottaa myös mukaan ihan oikeasti jotain kardiotreeniäkin siihen tavallaan viikko-ohjelmaan mukaan ihan ikääntymisen vuoksi, tiedätkö, että, koska se, sä pystyt tavallaan saada ne kardiovaskulaariset hyödyt myös sillä, että sä teet, salilla tiivillä tahdilla niin kuin kovalla sykkeellä treeniä, mutta äh, ei välttämättä ihan, ihan kaikkia samoja hyötyjä kuin siitä, että sä tekisit jonkun tiedätkö, niin kuin pienen aerobisen siellä, joku yhden aerobisen treenin viikossa sen muun puntin lisäksi. Mä monipuolistaisin sitä tosi paljon ja nostaisin toistomääriä. Ihan vaan sen takia, että oletetaan, että varsinkin kun ikää tulee, niin ei se nyt halua enää olla niveliään paskomassa sillä tiedätkö, riskillä, että jos saisi vielä kilon lisää lihasta, kun ei se enää tavoittele sitä. Niin se tota joo, mä, mä ottaisin tavallaan ne hulluimmat ääripäät pois siitä treenistä. Et mä vähän niin kuin tylpistäisin niitä pahimpia, pahimpia niin kuin teriä sieltä, mutta edelleen se olisi sellaista, että siellä olisi osan ajasta jotain 8-10 toiston sarjoja ihan perusliikkeellä, mutta sitten suurempi osa ajasta olisi varmaan yli 10 toiston sarjoja et jossain 10-20 välimaastossa, ja helvetin monipuolisesti vaihtuvilla liikevalikoimilla, se, se, se on oleellista tossa eli se, se ensinnäkin säästää sun niveliä ylikulutukselta ja tollaselta. se on pääkopallekin mukavampaa, kun koko ajan tulee vähän vaihtelua siellä, ja siinä ei ole enää kato tarvetta, jos se ei halua enää kasvattaa lisää lihasmassaa, se haluaa vaan ylläpitää, niin ei ole tarvetta hakea jotain saatana progressioa siellä jossain liikkeessä. Sen kun vaan vaihtelee sitä, että se on tosi monipuolista ja vaihtelevaa ja öö, mielekästä se treenaaminen ja silti edelleen riittävän kova, että välillä se tekee tiukkoja 8-10, mutta mä ottaisin ehkä pikkasen sitä frekvenssiä alas sieltä ja ehkä saattaisin jopa sisällyttää sinne ihan, ihan, puhdasta aerobistakin. Siitä mä en ole tosin, pakko sanoa, että mä en ole ihan täysin varma, että onko se tarpeellista, että jos se tekisi vaan hyvällä sykkeellä ne salitreenit, niin se voi olla, että ei edes tarvis olla mitään ylimääräistä aerobista. Ja, ja muutenkin, kun aerobinen on saatana tylsää, paskamaista hommaa, niin ehkä mieluummin silleen, että no jos se tykkää pelata jotain korista kerran viikossa, niin käy siellä sitten tai jotain tollasta. No olisiko tää sitten Stage 4 treenaaminen vähän niin kompressoitu versio siitä Stage 3 missä oltiin, eli... En mä sanoisi, sieltä lähtisi varmaan aika paljon niitä erikoistekniikoita pois, ja just niitä progress... Pikkasen dynamiikkaa vaan supistettu. Joo, progressiohakuisuutta lähtisi pois, sieltä lähtisi tavallaan niin kuin jos sä mietit niitä elementtejä, mitkä siellä Stage kolmosessa olisi edelleen hakemassa sitä lisää lihaskasvua, eli siellä olisi kovaa intensiteettiä, kovia intensiteettiä, siis tehokeinoja, siellä olisi paikoittain kovaa volyymia, kovaa frekvenssiä, joissain liikkeessä edelleen haettaisiin sarjapainoprogressiota, siis kaikkia eri tapoja, millä sä voisit vielä mehustaa vähän lisää lihaskasvua, niin tossa kohtaa ne pahimmat terät noista keinoista ehkä jätettäisiin pois ja tehtäisiin vaan monipuolisesti niin kuin sellaista hyvää perusbodytreeniä ja silleen, että siellä on niitä metabolisia komponentteja, että ei tarvi välttämättä ylimääräistä kardio tehdä. Ei välttämättä niin paljon kuin naisilla olisi jossain tuossa kohtaa. Mutta se, joo, siis sellaista monipuolisempaa, se olisi ehkä se yksi avainsana siinä. Ja ei enää niin äärimmäistä treenaamista, koska sehän on ihan fakta, että lihasmassan ylläpito on kuitenkin, se ei vaadi lähellekään yhtä suurta se... tavallaan treeni pinnistelyä kuin se, että sä oot alun perin saanut ylipäätään kasvatettua sen saman lihasmassan. Eli kun sä oot yhden kerran sen lihasmassan kasvattanut, niin se ylläpito on helpompaa. Ei se helppoa ole, mutta se on helpompaa. Joo, se siinä olisi. Stagenelien pointti olisikin mm pitää mahdollisimman paljon kiinni kysiä kynsi hampain saadusta kasvusta, mutta tietysti käsijarro päällä menee alamäkeen. Niin ja pysyvä alamäki se sitten loppupeleissä on. Niin ja sitten samaan aikaan se, että, se. Et, mm. kun oletetaan, että tuossa kohtaa varmaan ikäkin alkaa olla, niin kyllä siellä on pakko ottaa, tos, vaikka ei olisi ollut tietysti, tällainen, että mulla on ollut yhdeksänvuotiaana ensimmäisen kerran rasitusvammat jossain polvissa tai tälleen. Et jos olisi ollut jotenkin fiksumpi tapaus tai, tai kestävämpi tapaus tuossa suhteessa siihen saakka, että on täyttänyt joku 30 tai 40, niin silti kun sulla tulee ikää, niin se on pakko ottaa viimeistään sen ikääntymisen myötä kaikki noin paikkojen kestävyys huomioon, niin sen takia just sieltä ei enää tee mitään rankkoja vitosia tai kutosia, vaan niinku, et, et silloin tällöin tekee kaseja viiva kymppiä ja suurin osa ajasta jotain kymppiä viiva kahtakymppiä, ja just se, että et kun ei se välttämättä se palautuminenkaan enää ihan yhtä kovaa luokkaa, niin pikkasen vähemmän erikoistekniikoita ja pikkasen vähemmän äärimmäistä volyymiä, pikkasen vähemmän sitä, ei edes hae mitään sarjapainoprogressiota, vaan nauttii siitä treenaamisesta, mikä on edelleen kovaa, mutta se on jo jo pikkasen sellaista supistettua siitä, mitä on aiemmin tehty. Okei, tässä on käyty noin nyt läpi sitten hypoteettiset sisarukset. Siis kun nämä on just tällaisia, tämä menee samaan kategoriaan tällaiset hypoteettiset kuin, että mikä on yksi liike, mitä vittu tekisit sille ja sille lihasryhmälle, jos et saisi mitään muuta tehdä. Kun ei sellaista maailmaa ole, ei, missä tolleen ei, ole. Olekaan, niin. Mutta tota, kuitenkin niinku hauska ajatella, että nyt kun kuitenkin on niin paljon kokemusta eri systeemistä, niin sieltä jos on, niin kun, kuitenkin on, on, niissä on hirveä kuitenkin repertuaari kaikissa systeemissä se on vähän eri asia kuin yksi mm -hmm. liike. siellä kuitenkin mm -hmm. on monta tapaa tehdä esimerkiksi heavy dutyä, niin on liikevalikoima, mutta voi olla monenlaista, vaikka se periaate on sama. Nyt tota, mennään noihin vammoihin vähän, vähän tota, että mikä treenisysteemi sulla on eniten aiheuttanut ongelmia? Uh, joo. Isojen uh, kuormien vai, i, i, vai isoja, liian nopeet, liian frekvenssi tai? Ei siis tota, mä en oo, mulla oli ensimmäisen kerran, mä kokeilin joskus, jos puhutaan oikeasti tiiviistä frekvenssistä, niin siitä on joku kymmenen vuotta aikaa. Ja sitä mä vaan kokeilin lyhyen aikaa, silloin Chad Waterbury kirjoitti paljon siitä, että oli jotain 2005 tai jotain tällaista, niin Mä testasin sitä rajallisen aikaa etureisille ja olkapäille ja silloin mä huomasin, koska mä tein sen jälkikäteen ajateltuna vähän tyhmästi, että mä en, mä en riittävästi varjoinut niitä ja mä hyppäsin suoraan siihen, että mulla oli neljä kertaa viikossa noin kyseiset lihakset, ja mä huomasin, että tämä on vähän vähän liikaa kyllä niin kuin nivelille. että Se olisi pitänyt tehdä vähän fiksumia nykyisinhän, nythän mä oon uudesti yrittänyt niin kuin, äh, tällä hetkelläkin niin kuin tehdä sitä vähän paremmalla tietämyksellä ja paljon maltillisemmin. Mutta se ei ole se frekvenssi, mikä siellä on ollut, vaan se on käytännössä pahimmat ongelmat on syntynyt siitä, kun aikanaan oli tällainen, mä otin paljon vaikutteita tällaisesta Max OT, eli Maximum Overload Training, siis tota, se tyylistä, missä käytännössä siinä ei tehdä mitään muuta kuin kovin nelosiivia kutosia. Oh, se siis tietysti, se on niin kyllä. ja se on silleen, no, joo. Joo, että se, siinä ei tehdä yli 16 sarjaa, mun mielestä niin missään kohtaa ehkä Vatsalle jossain vaiheessa jotain kaseja tai jotain. Ja se oli sellainen, että, että okei, kyllä se varsinkin, kun mä olin junnumpi, tai oli ennen kuin mä olin koskaan kilpailunut, niin mulla oli varmaan joku kahden vuoden pätkä, että mä tein esimerkiksi, että se oli just tätä, että no joo, pelkkiä raskaita punnerusliikkeitä, pelkkiä raskaita soutuja vetoliikkeitä, ei mitään, tiedätkö hilavitkutuksia, ja pelkkiä nelosen-kutosen sarjoja, koska kaikki muu on paskaa. Tiiätkö, tämä oli se, niin kuin se ajattelumalli, että kaikki muu on liian kevyttä ja kaikki muu on liian helppoa, ja tämä oli tällainen oikein äärimmäinen, tiiätkö, niin kuin, oikein podausvoimailu, ajattelumalli. niin vaikka mä olin silloin 20-22V, -20 niin tota, mulla ensimmäistä kertaa, siinä oli joku, se oli ennen ekaa kisadiettiä, niin mulla oli just takana joku puolitoista kaksi vuotta tollasta, että ei, ei ollut tullut mitään muuta kuin niitä nelosia-kutosia oikein niinku punnerusliikkeessäkin rinnalle ja olkapäälle, niin mä tein sitten sarjaa 130-pili vinopenkissä ja jonkun tokan toiston jälkeen oli sellainen fiilis eka kertaa elämässä, että nyt jos mä tein yhdenkin toiston lisää, niin tuolta oikeasti niin hajoaa jotain. Ja mulla oli pitkään jo hiljalleen, tiedät sä, niin no, kasvanut siellä ne kivut siinä, mutta mä olin silti vaan, että joo, että pitää vaan treenata sen kivun läpi ja tyhmänä tuollainen junnuna, niin kun ei ollut koskaan aiemmin ollut sille oikeasti isoja ongelmia, niin kyllä noi hommat oli sitä sama juttu se, että kun mä tein helvetin pitkään, niin kun hakkasin päätä seinään, kun etureidet on paskat, niin pitää tietysti kyykätä ja etukyykätä isommilla romuilla, niin mä tein jotain vittu nelosia kutosia niissä kyykyissä ja etukyykyissä, niin ne on mulla eniten kyllä niin kuin aiheuttanut kulumaa ja tollasta, kun tekee koko ajan vaan sitä kun taas sitten myöhemmin ihan vaan, kun ei enää mestat kestänyt sitä pelkkää lyhyiden sarjojen tekemistä, kun on joutunut ottamaan sinne ei pelkästään paremmilla tekniikoilla, toki se tekniikankin putsaaminen vaikuttaa aika paljon, mutta enemmän mä väittäisin, että vaikuttaa se, että et sä otat sinne myös aika paljon pitkää sarjaa, koska pitkät sarjat, niissä on monta hyötyä sille tota, tukikudoksen tavallaan terveydelle, on se, että ensinnäkin sulla on pienempi kuorma, jolloin se ei ole se on, se on väkisinkin vähemmän rasittava sille tukikudokselle, mutta sitten kun sulla on pitkä sarja, niin sieltä tulee enemmän toistoa, enemmän verenkiertoa, enemmän verenvirtausta, niin se jopa tukee tavallaan sitä ää, niin kuin tota, tukikudosten korjautumista, siis tiedät, se verenkierto boosti siellä. Ja sitten kolmantena hyötynä noissa on jopa sellainen, että ne pidemmät sarjat saattaa jeesata siinä niin kuin kasvutekijöiden, stimuloinnissa, mikä, siis te, kaikki IGF ja kasvuhormonit ollaan, niin nehän, nehän on tukikudoksilla äärettömän niin kuin, uh, hyödyllisiä siihen korjaukseen, ihan luontaisesti tuotetut. Se, tota, mitä mä nyt on käsittänyt, niin joku, enemmän ne melkein tukikudoksia korjaa ja rakentaa kuin tyyli lihaskudosta. Hmm. Ja, eli sen takia ne pitkät sarjat, pidemmät uh, sarjapituudet ja tota, totta kai paremmalla tekniikalla tehdyt, niin ne on niin kuin ollut se paras juttu, mitä on pystynyt keksimään. Ja jopa sellainen on hassu homma, että jos sä teet niitä pitkiä sarjoja suurimman osan ajasta, että vaikka kaksi kolmasosaa treeneistä, niin silloin se frekvenssi, lisäfrekvenssi jopa tuntuu niin kuin olevan positiivinen asia niille nivelille. Katsotaan, kun saat enemmän sitä verenkiertopumppia sinne, sinne nivelille ja ympäröiville lihaksille. Et sen mä väittäisin, että et se ihan puhdas voima, tiedätkö, niin kuin ryskääminen, niin on ollut pahin homma, mitä on ainakin, ainakin mulla ollut niin, kuin niin, välillä. Et tekee vaan liian pitkään monotonisesti sitä, että et, varsinkin, että et, et pitää vaan saada isompaa, isompaa rautaa että isoissa perusliikkeissä, ja sitten tekniikka alkaa vähän hajoamaan siinä matkan varrella. Ja. toi varmaan, tota, voisin väittää, että on yleisin, mm. yleisin, syy loukkaantumisiin on liian kovat kuormat ja liian tota, lyhyet palautumisajat, tai siis ylipäätään palautuminen vielä kovin kuormia alla. Mm pitkiä aikoja, niin siinä ei kerkeä nivellet ja jänteet pysyy välttämättä mukana eikä palaudu siihen vauhtiin, kun pitäisi palautua semmoiseen treeniin. Nyt me hajotetaan vielä tätä hommaa, tätä treenimetodin juttua palasiksi entisestään ja me mennään lihasryhmäkohtaisesti mm. hakemaan sitä, koska meillä jokaisella on jaloille toimii aivan täysin erilainen periaate kuin esimerkiksi rintalihakset tai käsille voi toimia täysin erilainen treeni kuin mm. selälle. Joo, joo. Mitä sä oot huomannut sun jaloissa, että se mikä on toiminut ja mikä ei ole, mikä sulla jaloille on kaikista paras vaihtoehto sun kokemusten mukaan, jos on taas valittava sieltä joku keskimääräisesti järkevin sulla, mitä sä esimerkiksi uh, joo, no siis tää menee silleen, että takareidet ja pakareidet, siis mulla on koko takaakseli, posterior chain, eli takareisi, pakara, alaselkä, yläselkä, epäkkäät, niin se on mulla hyvin aktivoituva niin kuin luonnostaan, eli se on mulla kehittynyt aina ihan sama, mitä mä oon tehnyt. Siis sille, tai no ei nyt, en, en sano silleen, että se on helppo kasvattaa, ei mulla on mikään helppo kasvattaa, mutta se on silleen, että jos sä vertaat, muihin lihasryhmiin, niin ei ole, ei ole hirveästi joutunut ainakaan noita lihaksia miettimään. Että kyllä noin on sitten, jos on ylipäätään kehitystä tullut, niin ne on tullut noihin ensimmäisenä. Eli takaakselille periaatteessa voi tässä se Ihan mikä tahansa, kunhan ei vaan metti, että sä mestat paskaksi, niin se on lähinnä siinä se. Entäs etureisi? Mutta etureisi on sellainen, että et varsinkaan ne lyhyet sarjat ei toimi. Siis tietysti, niin kun varsinkaan ne raskaat kyykyt, edes etukyykyt, niin ei ole toiminut. Toki mun kohdalla henkkohtaisesti, niin sehän ehkä johtuu isolta osin siitä, että mulla on maailman paskimmat välitykset kyykkyyn. Eli mulla on helvetin pitkä reisi, suhteessa lyhyt torso ja maailman huonoin nilkkojen liikkuvuus. Eli mun jopa etukyykky kaatuu vähän eteenpäin. Siis tiiäksä, et, et, me ollaan niinku siinä esimerkiksi, sulla on ne helvetin hyvät välitykset kyykkyyn ja sulla sen takia jopa takakyykky vapaalla tangolla niin menee varmasti hyvin etureisille. Mulla se ei ole ikinä mennyt etureisille. me joudun tekemään häkkejä ja prässejä ja tollasia, että, tota, että mä saan edes jonkin verran rasitusta sinne mekaanisesti etureidelle. Mutta anyway, vaikka mä olisinkin tehnyt häkkejä ja prässejä, niitäkin mä oon tehnyt aikanaan lyhyitä sarjoja ja yrittänyt hakea niissä sitä sarjapainojen kasvatusta, niin se ei, sekään ei toiminut mulla kauhean hyvin. Ja se taas johtuu siitä, että se etureisi on mulla helvetin huonosti aktivoituva, niin kun yrittää liian isoilla kuormilla tehdä itsellensä hankalasti aktivoituvaa lihasta, niin se menee tosi tosi helposti, kroppa luontaisesti hakee sen, että se vaan että se siirtää mm -hmm. sen työn niille vahvemmille liaksille, ne jotka aktivoituu helpommin, eli mun tapauksessa. Tämä on tämä klassinen esimerkki, minkä mä oon, saatana, en tiedä kuinka monessa yhteydessä sanonut, mutta et mä voin mennä häkkyykkyyn, mikä on kuitenkin aika eristävä niin liiketyyppi noista moninivelliikkeistä. Mm -hmm saatana, jos mä en mieti siinä joka toistolla, että nyt saatana pysy siellä etureisillä, supista etureisillä, pysy siellä, älä muille. Heti kun mä en mieti sitä etureidet, etureidet, etureidet mantraa siellä, niin se on saman tien vittu paukattaa takareisille ja perseelle. Eli sen takia se, että et mä yrittäisin ottaa helvetin isolla painoilla niitä, niin ei todennäköisesti myöskään toimi. Öö, se, mikä sen mä muistan, se on hassu, että ensimmäistä kertaa mä näin ikinä etureisiin kunnollista, ihan niin kuin oikeasti konkreettista lihaskasvua, niin oli joskus, kun mä treenasin BBCllä, ennen kuin mä ikinä tulin Meijerille, ja tää oli joku 2000, olisiko 2-3 tai jotain tällaista, niin tota, kun mä rupesin tiivi tiivistämään frekvenssiä, ja okei, siellä oli edelleen niitä tota, etukyykkyjä hmm. ja, ja tota, lyhyitäkin sarjoja niissä, mutta mä en vetänyt niitä failureen, vaan se muut, isoin muutos siinä kohtaa oli se tihempi frekvenssi. Eli mä, mä rupesin treenaamaan silleen, että ei, ei kerran viikossa hulluna failureen, vaan kaksi kertaa viikossa, silleen, että yritti saada ne menemään kuitenkin niin kuin ne liikkeet sellaiseksi. että siellä oli muistaakseni etukyykkyä, oli jalkapressiä, mitäköhän muuta siellä nyt oli, mutta siis niitä hinkattiin sellaisia, mitkä mulle sillä hetkellä tuntui menemään vähän paremmin etureisille, ja sitten mä en tehnyt failureja melkein koskaan, mutta tuli kaksi kertaa viikossa niitä, ja se oli ihan muutaman kuukauden aikana, ja rupes huomaa, että saatana, että nythän etureidet on ensimmäistä kertaa ikinä kasvanut. Eli mihinkään. periaatteessa kokonaisvolyymin lisääminen. Ja, ja, frekvenssi oikeastaan enemmän. Vi- Viikkotasolla on niin kuin siis volyymi. Ei, siis se volymissa. oli aiemmin, mä olin tehnyt, tehnyt, tuplasti isompia treenejä kerran viikossa. Okay. Ja ne oli verran... hajotin sen vaan useampaan. Niin. niin. mä hajotin sen useampaan, ja se, tota, sitten vielä se, että et se, ehkä siinä oli myös se, että mä olin aiemmin tehnyt tosi paljon sitä takakyykkyä tai tollasta, että et siinä oli iso ero, että mä ylipäätään vaihdoin etukyykkyä. Mutta se oli ensimmäinen kerta, kun etureidet kasvoi jollain, mutta sitten myöhemmin, niin kyllä mä sanoisin, että se on sellainen järjetön, järjetön niin tota, oikeasti hapottava volyymi, volyymi niin treeni, mikä on, millä mä oon saanut sinne myöhemmin vielä lisää kehitystä. En jonka siltä. voisin sanoa vaan melko varmasti joo. toimivan aika, aika jo. mutta se on ainoa huono puoli, että se on kaikista kivulia. Se, se on, se niinku on aivan no, ylivoimaisesti sellainen, down, joo, ei, ei, mikään pääse lähellekään no. sitä, että sä vedät hapottavaa niin kuin, tosi, ja nimenomaan volumipainotteista tota etureisitreeniä, niin, Siinä on kyllä, saa aika, aikamoiset maastaveto-härdelit vetää, että selkätreeni pääsee edes puoleen siitä. siitä Se on ota, Mitäs tota, sitten, jos mennään tuonne käsiosastolle, Joo, ojentajat. Öö, Itse asiassa ojentajat mulla on aina vastannut treeniin huomattavasti paremmin kuin, tai mä mieluummin käytän termiä vähemmän huonosti kuin mm. niinku hauikset. Et huonostihan ne on aina vastannut, mutta ojentajissa mulla ei ole niin paljon ongelmaa. Onko se vähän sama kuin jaloissa, että vähän voinut sekoittaa ja antaa. Ei, mennä? Ei, se, ei se niin, kyllä mulla on silti kädet aina ollut huonot. Hmm. Ja ne oli todella, todella onnettomat vielä, mitä mä sanoisin kaksi vuotta ennen kuin mä ikinä kisasin, että mä sain vasta siinä jossain vaiheessa, niin sen mä voin sanoa, että, että käsille ihan sama homma kuin etureisille, että lyhyet sarjat ei toimi. Siis tiedätkö, että se on heti, jos mä yritän tehdä raskailla painoilla, jotain, koska sehän oli se, että mä ajattelin skinää, että, että okei, mulla on paskat kädet, mun pitää ottaa hauiskäännössä isoilla painoilla, isompi tai siis niin kuin isoilla painoilla vaan sarjaa, että sitten ne kasvaa. Ikinä kasvanut mihinkään. Meni varmaan kaikki epäkkäille ja meni varmaan kaikki olkapäille tai alaselälle tai hankin, mutta ei ne niin hauiksille mennyt. Ja sitten ojentajille se itse asiassa on pakko sanoa, että sen enemmän se, varsinkin jotkut raskaat dipit ja raskaat kapeat penkit, kyllä kysit, kysit vähän sai ojentajille jotain hyötyä, mutta ei sekään mun mielestä niin hyvin toiminut kuin se, että sitten että sä unohdat ne painot ja rupeat vaan oikeasti supistelemaan niitä hauiksia ja ojentajia siellä ja pumppaamaan niitä pidemmillä sarjoilla, toki niinku kovia sarjoja. Eli niilläkin vähän vastaavan tyylinen treeni tietysti mielessä kuin etureisille, eli aika moista hapottavaa ja volumia, hirveät pumpit pitää aina hakea, ja koska noin on mulla, mulla kaksi ylivoimasti paskiten aktivoituvaa lihasryhmää on aina ollut etureidet ja hauis, niin niiden kohdalla mun on aina varmistettava hirveällä tietysti, tekniikkaa mind muscle connection ja keskittymisellä, että se vaan menee sille oikeasti, ettei mene jonnekin muualle se liike. Sellainen, mikä oli jännä kyllä, ainoa poikkeus tuohon lyhyt lyhyet sarjat ei toimi käsille, niin oli tällainen, siis EDT, kyllähän se teki, olette sitä tehnyt. Joo, se on. Joo. Niin, se... Mutta se on sellainen, että siinä otetaan Voiko sitä noin... Sanoo... Voiko se sanoa Ei, lyhyeksi? koska nii, siinä niin. tulee, siin vaan, siin vaan ot, siinähän otetaan noin 10-12 niin. Ehkä 12 -12 maksimipaino, ja sitten sä vaan otat sen 15 minsaa, kun sä hakkaat niitä hauista ja ojentajaa, niin sä tavallaan pilkot sen lyhyempiin sarjoihin. Se on, niin, on kein, keinotekoisesti niin, se se lyhyttä, mutta siinä on se ei. sama periaate, että siinä tulee aikamoinen volyymi lyhyessä ei, ajassa, kauheet pumpit ja tollaset. Sillä mulla kasvoi ensimmäistä kertaa, niin että se va tavallaan pelasti mun kädet, niin mun ekaa kisakautta ajatellen, koska mä tein sen ensimmäisen edt spesialisaatio olisiko ollut just joku kaksi vuotta ennen sitä. Ja silloin niin rupes ensimmäistä kertaa ikinä olemaan minkäännäköistä muotoa hanskoissa. Ja tota, sitten myöhemmin kun on vielä oppinut enemmän treenaamaan oikeasti silleen, että, että sä et vaan tee ns edes puhtaita hauiskääntöjä tai puhtaita taljapunneruksia, vaan sä supistelet hauista, supistelet ojentaa ja siellä roikkuu mukana jotkut painot, niin se on ollut se paras treenityyli, että nykyisinhän mä saan tehtyä jopa, sanotaan 18 sarjoja, että ne, et mä saan jopa jotain vastetta niistä hauiksille, mutta kyllä se silti suurin osa treenistä, varsinkin hauiksille, niin on jo jossain 10 ja 15 välillä ja tota, jopa 15 ja 20 tuntuu, että se on parempi kuin jos tekis vaikka alle kasia. No hirveän, hirveän sama mitä itsellä, kun mm. mähän on koettanut kuitenkin sieltä voimapuolelta. Niin, niin, joo. Ja tota myös melkoisilla voisilmillä mm. aikanaan, niin kyllä se kaikissa painottuu samaa hommaa, eli se järjetön volyymi tai vai, siis huolellinen tekeminen etureidellä. Niin, että ensinnäkin ja menee perille. Joo, joo. ja sit, sit mm. paukutetaan niitä. Mm. Mutta käsille on semmonen pointti, minkä mä huomannut olevan aivan helvetin tehokas, on... Tehdä se, kun me niitä flexejä ohetaan, mm, mm. eli satatoista ojentajia tulee ja sitten tulee päälle haukset, mutta se pumpattu lihas pistetään raskaan kuormaalle, sitten alkaa tapahtua. Joo, kyllä siis, siis kato mullahan on sellainen, että nykyisin en mä silleen pysty tekemään, kun mä just sanoin, että mä saan nykyisin kyllä jopa lyhyet sarjat kohtuullisesti, mä saan jotain vastetta niistä hauiksellekin niin siinä on disclaimerinen se, että mä joudun ottaa sinne alle yhden pidemmän tiiätkö, sellaisen pumppiliikkeen tai tollaisen, että, että mä saan sen pumpin sinne hauikseen. Sitten kun se on pumpattu, niin sitten mä voin lyhentää sitä sarjaa ja kun se on valmiiksi pumpattu lihas, niin sitten joku ihan jopa 6-18 sarja tosi tuntumalla tehtynä silti, niin siitä saa jotain irti, mutta jos mä menen suoraan, otan jonkun saatana hauiskäännön tangolla ja yritän tehdä siinä 6-18, vaikka kuinka huolellisella tekniikalla yrittäisi, niin ei se tunnu oikein muualla kuin saatana jänteissä. ja Orkut, ja, ja menee ensimmäisenä. Mulla, mulla se on silleen, että se vaan tuntuu hauikseen ala, alajänteessä ja, ja tota, varmaan tulehtuu niin se jänne mm. sieltä hyvin nopeasti ja sitten se liike lähtee jollain ihan muulla kuin niillä hauksilla. Että toi on hyvä pointti, että varsinkin jos sulla on heikko, heikosti treeniin vastaava lihasryhmä, niin siihen on yleensä hankaluuksia jopa saada pumppi. Niin se, siis silleen, että se, et, et, et mulla, mulla tiedän, on päiv... niin. Aikana. Niin, niin, se on sellainen tosi näppärä nyrkkisääntö, että ihan sama mitä sä teet sun heikoille lihasryhmille, niin tee ensin siellä joku juttu, millä sä saat varmasti hyvän pumpin siihen, ja sitten tee se, mitä, niin kuin se varsinainen treeni, koska silloin se menee automaattisesti paremmin perille, ja sä saat siitä enemmän irti. Ja, tota, joo, toi on, ja sitten sekin on, että, että käsien kohdalla, että sittenkin on jonkin verran tehnyt sitä samaa, mun muistaakseni, että niille toimii mun mielestä paremmin se, että sä teet aika lyhyen setin kerrallaan, joku 10-15 min saa pumppaat niitä, mutta sä teet niitä useammin viikossa, kuin se, että siellä on joku yksi ihan megalomaaninen niin vittu kahden tunnin tiedätkö, niin kuin tappotreeni käsille kerran viikossa. Se on niin pieni lihasryhmä kuitenkin, että mun mielestä se pienempiin paloihin pilkkominen ja että sä saat niitä tihemmin niitä sellaisia kovia pumppitreenejä sinne, niin se mun mielestä toimii niille paremmin kuin se, että et esimerkiksi joku selkä tai, tai tollainen, jopa jossain reidetkin mun mielestä hyötyy ehkä enemmän siitä, että se on isompi se yksittäinen treeni ja niitä tulee vähän harvemmin. Mutta noin pienet lihasryhmät, niin tuntuu tykkäävän siitä, että et sä, sä, sä haat niille hyvän, siis todella sellaisen kompaktin, mm. niin että siinä tulee pumppi, tulee tiukkoja sarjoja ja se, se on sellainen tehokas, lyhyt rykäsy, mutta sitten tekee niitä useammin. Joo, mehän liitettiin siinä, tota, me liitettiin Käsipäivä oli siis kaksi käsitreeniä aamuilta, mm. missä oli ojentajapainotteinen aamulla, hauspainotteinen illalla. Yeah. Kovat volyymit kumpaankin reeni luonnollisesti, mutta sitten selkäpäivänä tuli pumppihauis mm -hmm. ja rintapäivänä tuli pumppiojentaja. Se jo. oli 10 minuutin pumppi, missä vedettiin ihan joskus yhden käden liikkeitä, joskus tehtiin yksi fleksi, mm. joskus tehtiin aikasarjat siihen. Niin tota, ihan vaan 10 minuutin paineistus, mitä me puhutaan aina paineistuksesta vaan, että me mm. se lihas Eli se on käytössä pumpitreeni. Pumppi, Joo. Joo, kyllä se niin ainakin Peterillä. Mä en itse koe, että se nyt mulla olisi merkittävästi ollut, kyllä enemmän on huomannut että sillä helvetin moisella veren, veren volyymin hakkaamisella mm. niin kuin on ollut kaikista parhaimmat, mutta sikäli hauska, että käsille on toiminut todella hyvin se, että eka tehdään ihan mieletön pumppia ja sitten vedetään raskaasti. Joo, siis se voi Kun noin jaloille meillä on järjestäen, me murhataan ne reidet ensimmäiseksi suoraan. Kaikista raskaimmalla liikkeellä, mitä me voidaan keksiä etureidelle, me murhataan totaalisen hirveän helvetillä. Sitten me tehdään ne viimeistä. Me tehdään täysin toisinpäin. Mm -hmm. Eli meillä on kaikki niin kuin, ojennukset, meillä on kaikki triplat, superit, quadblastit, kaikki sun muut höpö höpöt, ne on aina jälkeen. Mm, Me ei etukäteen väsytetä reisiä juuri ollenkaan. Hyvin harvoin tehdä ojennus. Mutta huom, teillähän on molemmilla kuitenkin se, että teillä on etureisi ottaa hyvin treeniä vastaan, siis se aktivoituu hyvin. No se joo, se, että hän on tultu siinä, että se on, tai itse asiassa tultu ainakin, ainakin mun osalta se, että mä oon huomannut, että se toimii mm. parhaiten. Mullahan on ollut ihan saatana porkkana, että on vieläkin. Ei, mutta siis sillä, se, että... Sille, että kun katsoo sun välityksiä, niin esimerkiksi jo ihan mekaanisesti sulla on se, että, että jos sä saat, saat saatana takakyykyn menemään etureisille, mitä mä en ole ikinä elässä. En saanut. Mä ennen saanut, kato, kun mä, nyt mä vasta, kun mä sen niskaan se. Niskaase. Ja mä katoin helvetisti painonnostovideoita. Mä rupesin katsoa, että miten mm. ne tekee, että sitten siis mä himasin tota harjan varrella, mä että miksi mä pääset tollain tonne alas, mutta sitten mä tajusin sen polviutun, miten ne tekee sen tota, alhaalla. Tota täällä. No täällä on vähän höyryä, joo. Se, miten ne polvi kippaa sen eteen, niin silloin mä vastin, kun se tajusin, että ehkä mäkin pystyn kyykkäämään. Ja kyllä se sitten onnistui, kun sen tanko ylös ja annetaan ne polvien jousta alhaalla eteenpäin tullaan. Niin Mutta mut huom, on se, että jos mä oon siis mähän on yrittänyt aikanaan, mulla oli esimerkiksi sellainen periodi, että mä yritin tota, mä venytin agilisenteitä, koska mulla on tosi huono nilkkojen liikkuvuus, niin mä venytin niitä joka päivä joku tunnin verran. Siis joka saatana päivä. Mä katoin TVtä silleen, että mä olin agilisenne venytyksessä. Ja mä yritin sillä saada itselleni niin, parempaa kyykkytekniikkaa, että mä pystyisin kyykkäämään enemmän pystyssä, enemmän etureisillä, mutta ei, niin kuin siitä oli niin marginaalinen hyöty, mä tein sitä joku puoli vuotta, ja se, se mun kyykky silti se tekniikka ja koska ei, mulle ei välitykset vaan sovi siihen, niin se, tota, mä en ikinä pystyis edes kyykkäämään vapaalla tangolla niin painonnosta tekee. Mulla ei vaan välitykset riitä, mutta sulla on niin kuin hyvät välitykset siihen ja ilmeisesti hyvä nilkko ja luontainen liikkuvuus, että se sallii sen niin sulla menee tollaset, että sun ei tarvi välttämättä, varsinkin kun tähän teette aina häkin melkein ensimmäisenä niin kuin etureisille, että se on se raskas perusliike. Se on, se on, niin. Niin, se on eristävä, mutta raskas. Just perkeisiä. näin, ja se, se on jopa mulle se on tollasista, niin se on mm. varmaan niin kuin paras yksittäinen, mutta mun on silti yleensä vähän pakko vähintäänkin lämmitellessä pumpata jotain reisiojennuksia tai jotain tollasia, mm. että mä saan jos mä menen suoraan siihen häkkiin, niin mä en välttämättä saa edes niinku sillä pumppia niinku etureisiin, että se menee mulla tiiä, perseelle ja takareisille. Niin mulla on vähän eri tilanne kuin teillä kahdella siinä. Teillä on silleen, että te saatte jo sen pelkän häkin menemään hyvin, mutta et kunhan mä saan sinne pumpin, sinne etureisiin, niin joo, mäkin voin aloittaa hyvin sillä häkillä siinä. Onhan me, mehän treenattiin kuitenkin joku puoli vuotta teidän kanssa niin jalat, niin se tota. Siis sillähän me oikein aina aloitettiin. Joo, se, se oli. Se, Kyllä se pointti niissä, kun sä olit meidän mukana, niin oli se sama, mikä meillä edelleen. Että me, se, se murhataan se reisi siellä. Joo, ja, joo. ja se, että tehdään kaikin tavoin mahdollisimman ilkeällä tehokkailla, me tapetaan se lihas tehokkaasti ja sitten siitä ei hirveän kauasta jatketa, että, että tota, ne reilit on näitä 45 minuuttia reisille ja kyllä ainakin niin kuin nyt videomeikkariin siirryttäessä mulla, niin on tapahtunut siis aivan ällistyttävä... Lihaskasvu Lihaskasvujaloissa, mä en tiedä miksi. Ei, mutta se on sulle kato... Se on Siinä ihan on... mitä ta, tässä on siis, ihmetelty, että mitä niin, mutta on Se Widowmaker se, se on ihan, se on, se on vuosikymmeniä vanha keino saada oikeasti jalkoihin, mutta se vaan... Mutta toi... kuukaudessa. No, se Voiska on kyllä nopeeta. senttiä, niin, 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 niin. Niin. ihan täysin sama treenit ainoastaan Widowmakerin hmm. mukaan. Joo, joo, ei, mutta... kun, ei, me muutettiin se systeemi. Siis hetkinen, mitä helvettiin? Siihen kolme ah, niin se, joo, sekin, se, se, kyllähän se vaikuttaa. Se ja videomakerin on ollut muutokset, joo, joo. joo, No tossa se kohtaa, mutta se, siis se on pakko sanoa siitä 20 toiston, niinku, se on niin sanottu 20 rep breathing squat, eli hengityskyykky, eli siinä otetaan se noin kymppi putkea ja sen jälkeen ruvetaan vähän hengittelee toistojen välissä, että saadaan se 20 täyteen, niin se, tota, se, on perinteinen, ihan klassinen yksittäinen tekniikka, millä on jengi kasvattanut lisää massaa, ei pelkästään jalkoihin, vaan koko kroppaan. Mäkin tein sitä aikanaan silloin, kun mä ekaa kertaa sain ne mun aloittelijan gainsit, niin, tota, mutta mä en saanut sillä etureisiin koko. Mä sain, sain perseeseen ja takareisiin, mutta niinku tota, etureisiin se ei ottanut. Öö, se, mikä, tota, hetkinen, mulla oli joku pointti tässä, kun tässä piti puhua näistä treenimetodeista. metodeista. Niin me oltiin nyt päässyt niin, siihen käsiin, aieksiin. Niin, no joo, ei, mutta siis kun mä käsitän treenimetodit esimerkiksi, kun mullahan oli silleen, että äh, mä oon aikanaan niin HST ja, ja sitten tota, dog sun muut, kaikki siis muun muassa. Dograppiinhan mä käytin yli vuoden putkeen, siis se on DC-treeni, eli se oli tota, 13 kuukautta, niin se oli myös sellainen, että se, siinä oli paljon korjattu niitä ongelmia, mitä siinä Mentserin Heavy oli, että et siinä tehtiin kuitenkin käytännössä niin puolitoista kertaa viikossa minimissään lihakset läpi, ja se, tota, siinä oli kaiken venytystä ja tollaista. mutta mä tein sen jälkikäteen ajateltuna ehkä pikkasen epäoptimaalisesti, eli mä mähän tein siellä just, mulla oli se sama ajatusmalli, se oli se Max OT-vaikutus siinä, että mä tein niin lyhyitä sarjoja kuin mahdollista, että mä tein ihan niinku että se oli yksi sarja 16 tyyliin, ja silloin se kokonaisvolyymi, koska se on vain yksi liike per lihas, voisi lukien selkä, jolle tehdään kaksi liikettä. Siellä on paksuus- ja leveysliike per mm. treeni. Mutta kaikille muille tehdään yksi liike. Niin se, tota, sä teet toistoa vaan. Niin, kun se on järkevämpi tapa se crappi mun mielestä tehdä sillä, miten Dantekin sen alun perin suosittelee, että se on ehkä jopa pidempi se ensimmäinen sarja ja sitten sä otat siihen kaksi restpauseen jolloin se kokonaisvolyymi kasvaa, siis sä, jos sä teet vaikka 12, se on jo tuplavolyymi, ja sitten sä teet siihen vaikka 3 plus 12 restpausena, niin se on triplavolyymi melkein, verrattuna siihen, mitä mä tein, eli mä sain tosi hyvää kehitystä sillä dograppilla, varsinkin voimatasoihin, mutta ensimmäisen puolivuotta siinä kasvoi myös aika hyvin lihasmassa, niin kuin parhaisiin lihasryhmiin, mutta kädet ei kasvanut, etureidet ei oikein kasvanut, niin Toikin on hassu silleen, että ja sitten HST oli toinen homma. Se HST on mun mielestä tänä päivänä edelleen, jossa katot niin kuin olema... tavallaan tut... ihan tutkimustietoa siitä, että mitkä mekanismit on hyvä olla ohjelmassa ää, niin kuin optimoimassa sitä lihaskasvua, niin se HST kestää edelleen sen tarkastelua, jos se on helvetin vanha systeemi, se on joku 15 vuotta vanha. Niin se, se tota... siinä on niin kuin sisään rakennettu periaatteessa jopa niin kuin parimuotoinen sellainen jaksotusmalli, siinä tulee hyvä frekvenssi, siinä tulee sarjapainoprogressi ja sieltä tulee, siis se, on, se on tosi näppärä se HST, että tota, siinäkin mulla vaan toteutusaikanaan oli vähän puutteellinen, jos nykyisin niin asiaa miettii, Et jos mä nykyisin tekisin uudestaan dograppia, niin mä tekisin sen just pidemmillä sarjoilla, missä olisi mukana niitä restpauseja, että se volyymi olisi vähän suurempi, mutta painot olisi välttämättä ihan yhtä isoja. Ja sama homma, että hst tiettyjä eroja, mutta noin ne on aika mielenkiintoisia, mitä niitä on ihan 10 -15 vuotta, 15 vuotta sitten käyttänyt sellaisia, että nykyisin tietää enemmän asioista, niin jos mä nyt ottaisin ne samat tavallaan metodit käyttöön, niin mä toteuttaisin ne eri tavalla. Mutta mut noin kaksi on sellaisia, että et niistä mulla on kyllä ihan hyviä kokemuksia, jopa vaikka mä tein vähän epäoptimaalisesti niitä. Joo, mutta palataan lihasryhmiin. Tuo oli vaan pakko, no, koska se ne oli kaksi mielenkiintoista metodia. Selkä, selkä varmaan vastaa myös Se on ihan sama, niin. mitä mä teen. Siis, mullahan on hassu, kun mä oon tehnyt selälleen. Mä tein vuosikaudet mm. silleen, että kun mä tiedostin sen, että se, se niinku ottaa treeni paljon paremmin vastaan kuin var, var, varsinkin kädet tai etureidet, niin. Olikohan se silleen, että mulla oli kaksi sarjaa leukoja viikossa mun off-season treenit selälle. Ja sitten mä ihan hulluna hakkasin kaikkea käsiä ja etureisiä. Silti se selkä kehittyy aina enemmän kuin ne kädet ja etureidet. Eli kyllä se genetiikka on aika silleen, silti voimakkaassa roolissa siinä, että mikä kehittyy parhaiten. No se, jos mullakin kaksi sarjaa penkkiä viikossa, niin... Niin silti rintaan, niin Niin se tuli silloin aikana Niin... Kyllähän sitä, ja varmaan olkapäät sulla kans on ottanut suhteellisesti, niin kun, se, se on varmaan ei, ei, volyymi. Ei, ei, ei vaan mulla on silleen, että mullahan oli olkapäät alun perin oli se kolmas heikkous. Siis mm. se on sellainen, että olkapäihin mä oon saanut näistä mun geneettisistä heikkouksista varmaan parhaiten niin muutosta ihan vaan treenaamalla. Ja totta kai kaikilla etuolkapäät mun mielestä kasvaa paitsi sulla. Saatiin ihan tollanen ihme Mä en tiedä, se on. Siis, siis todella outoa, että etuolkapäät ei ole se, mikä kasvaa eniten. No. Melkein kaikilla on se, että etuolkapäät on... Äh, niin ja hullu, se takalkapää kasvaa ikinä tees. Niin ja se on just, just niin kuin mm. väärinpäin, että se tuota, mm. suurimmalla osalla se takalkapää jää jälkeen. Mm. Niin mulla on vähän hassusti ollut silleen, että mulla oli alun perin, totta kai etuolkapää otti tosi paljon hittiä kaikista punneruksista, ne on kehittynyt mm. saman tien. Ja sitten takaolkapäihin mä oon saanut silleen ihan kohtuu hyvin ja mä oon toisaalta myös pyrkinyt helvetin kauan ää, niin kuin priorisoimaan ne takaolkapäät, että mä mieluummin aloitan vaikka takaolkapäällä kuin millään pystypunneruksilla ja tollasilla ja mä teen aina mielellään vähintään yhden liikkeen, siis vähintään... Äh siis se yksi liikehän on totta kai minimi, mitä sä teet takaolkapäälle, mutta mulla on mieluummin tein enemmän liikkeitä takaolkapäälle kuin mitään pystypunnerruksia tai, tai vipunostoja sivulle tai tolle. Et mä, mä, oon aina niinku pyrkinyt sen takaolkapään myös priorisoimaan, niin sen kanssa mulla ei ollut niin ongelmia kuin mitä monilla on, mutta sivuolkapää on ollut mulle aina sellainen niinku helvetillinen murheenkryyni. Ja se on vasta äh, sitten, kun on oppinut varsinkin tekniikoiden myötä tolleen niinku hakemaan sen, että se menee sivuolkapäälle eikä esimerkiksi etulohkoille tai epäkkäille, niin on mä siihenkin saanut sitten hiljalleen jonkin asteista pyöräyttä, mutta kyllä mä näkisin, että edelleen ne mun paskimmat lihasryhmät on ne alkuperäiset mm. geneettiset heikkoudet, eli etureidet, hauikset ja sivuolkapää. Niin, olkapäissä on varmaan ehkä, olisikohan ainoita lihaksia, jotka on kaiken riippuvasti teknikosta? Se on, koska siinä on siis niin ympäröiviä nii, lihaksia, nii, jotka voi ottaa sen duunin, on niin, niin, se, no, niin. Siellä on trapeziukset joo. mukana, siellä on takalkapäät, siellä on siellä on kaiken mahdollista, mitä siellä on. Plus siellä on perkeleistä ja pikkujutta, mikä aiheuttaa ongelmia. Mm, joo, joo. joo, se joo. Koko nivel, nivel ja koko alue on ihan älyttömän riskialtis vielä. Niin. Mutta olkapäät silleen, jos nyt sanoo ylipäätänsä mikä, että et mä silti jakaisin se vähän noihin lohkoihin. Et taka alkapäälle mun mielestä just se, että sä vaan saat niinku sen tuntuman sinne ja sen jälkeen sä miellät sen, että taka on hyvä tehdä enemmän kuin esimerkiksi etu, siis sä oot nyt poikkeus, sulle tämä, sua tää ei koske, mutta suurimmalla osalla ihmisistä se menee niin päin, että ne tekee kyllä tiedät, sä pystypunnerrusta ja ne tekee vipunostoja sivulle, mutta saattaa ehkä treenin lopussa vähän hingata jotain takaolkapäitä, niin sen takia ne takaolkapäät lagaa, jos sä aloitat sen treenin takaolkapäällä, se on mun mielestä yksi ihan helvetin hyvä systeemi, että tiedätkö, että sä pumppaat treenin alkuun ne takalkapät täyteen verta, ihan vaikka vaan takavipareilta jollain koneella tai tollasella, niin sen jälkeen se tuntuu siltä, että kun ne takalkapät on pumpissa, niin ihan sama teet sä sivuolkapäitä vai etuolkapäitä vai mitä sä teet, niin nekin menee just niinku paremmin perille sinne, minne sen pitäisi. Siinä on joku jännä, jännä tavallaan mekanismi, mikä sen tekee. Et mulla tuntuu aina siltä, että jos mä haluan vaikka sivuolkapää liikkeet menemään sivuolkapäille, niin mun pitää aloittaa se treeni sillä, että mä pumppaan takaolkapäät täyteen verta. Mä en tiedä mikä, joku, joku stabilointijuttu siinä antaa tai joku tällainen, mutta se, se vaan tuntuu siltä, että se, no niin, se jee saa siihen. Ja sitten, tota, mutta joo, takaolkapäälle aloittaa treenin niillä ja sitten mielellään tekee niille ei yksi, vaan kaksi liikettä. Ja se yleensä riittää siihen. Etuolkapäät, mä en usko, että mä veikkaan, että 99 ihmisistä, niin niillä on etuolkapäät on niinku edellä sivuja ja takalohkoja, niin ei nyt tarvi miettiä, kun tulee pystypunneruksia, tulee penkkejä ja ei, ei tarvi miettiä, mutta sivu, sivu mun mielestä se, että et ei saa käyttää liian isoja painoja, että pitää oikeasti hakea just se, että se menee sinne lohkolle ja ei mene epäkkäille ja sitten pumppia, Vipunostoilla tietysti, että kyllähän sä oot pystysouduilla ja ehkä vähän pystypunneryksissä, mutta vipunostot erilaiset, niin on siinä kyllä se oleellinen. Ja sitten deltsit kanssa, vähän sama juttu kuin kädet, niin mun mielestä niitä voi mieluummin tehdä vähän, vähän tota, niin kuin useammin, vähän kerrallaan, kuin silleen, että sulla on joku ihan saatanallinen tiedätkö, kahden tunnin murhatreeni niille kerran viikossa kyllä sellainenkin voi toimia, mutta mun mielestä ne deltsit, koska ne tulee vähän joka treenissä joka tapauksessa vähintäänkin avustavina, niin sitten se on hyvä sellainen, että sä pystyt ottaa, jos sä priorisoit olkapäitä, niin vähän joka yläkoppatreenin loppuun vaikka pumppaa, se sinne eri kulmista niitä vipunostoja vähän eri toistoalueilla, niin se, se tuntuu olevan sellainen, että se toimii monilla. Sinkä Olkapäiden on. hermottaminen on tärkeää, että se liike menee sinne. Joo, joo. joo, jo. Mutta mun kohdalla on varmaan aika pitkälti tämä epä, tämä outo... outo tota. niin täysin, täysin niinku päinvastainen. Joo, mä veikkaan, että se on täysin nostotekninen juttu, koska mm. ö, suurin osa tekee väärin penkkipunneruksen ja selkäliikkeet. Niin, että niillä on olkapäät niinku irti. Joo, niin joo. mä sen takia, että miksi rinta kasvaa paljon, etuolkapäät ei, miksi takalkapäät kasvaa, koska takalkapää stabiloi penkissä alas mennessä. Mm. Punneruksen liikkeessä se on stabiili. Mm. Mä lasken sen tangon negatiiviset vaiheet yläselällä, takalkapäällä rintalihaksella Ja mä punneran sen niin, Mä en aktivoisi niin. sitä olkapäätä, siis sen takia olkapäätä, että jos mä punneran oli 200 penkistä sarjaa 200 kin ja mun olkapäät oli ihan rusinat, <loppaikä> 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 niin eihän ne siellä työtä tee silloin. Ei, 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 ei niin ehkä se on ollut että edelleen, mä oon jatkanut edelleen niin hyvää punnerustekniikkaa, että se on niin rintapainotteinen, että mulla edelleen alas mennessä aktivoituu takalkapäät, joo, jo. yläselkä, hauikset ja rintalihas, ja ylös mennessä rintalihas pääosin ojentajien kanssa. Joo, jo. että se edelleen kantaa niin pitkälle, että se mun pitäisi rikkoa mun nostotekniikat kokonaan. Niin tai, että sitten vaan, se se niin, tai sitten vaan sulla pitäisi olla esimerkiksi jotain tällaisia yhdistelmiä, että sä tekisi ekaksi tosi striktejä etuvipunostoja ja sitten tekisit tosi striktejä pystypunnerruksia. Tiedätkö sä, että sä oikeesti mm. kohdentaisit sitä treeniä etulohkoihin. Kyllä se, se pystypunnerrus on niin... nyt, mä oon mm. pystynyt tekemään kiertäjää, mutta mä oon kadonnut. Joo, Jostain mm. syystä en tiedä. Mä oon jättänyt pois, en muista koskaan viimeksi tehnyt. Niin kiertää lähti. Okei, ei, niin, ne niin. kyllä. No joo, siis se vinopenkki on kyllä sellainen, että jos sä lasket sen rintaan saakka, niin se alkaa olla vähän, vähän vittumainen monella kierteellä. Mä, en, kun mulla ei olkapääkästä muutenkaan sitä, sitä vinopenkin alaasentoa, niinku ala mm. niin mä teen sen medossi vinopenkkinä tai Dennis James vinopenkkinä, miten kuka se nyt on ekaa kertaa ikinä tehnyt, että se on alhaalta muutaman sentin vajaa ja ylhäältä muutaman sentin eee. vajaa. Niin se olkapäät kestää se tuntuu, että rinnalla säilyy paremmin se jännitys siinä. Joo, kyllä se oli. Se mm -hmm. oli mulla se kaikkien pahan ala, kun oli se vinopenkkisarjat, mitä tehtiin silloin paljon, niin se mm -hmm, oli. Niin kun se vinopenkin, niin kyllä on alkanut pystyä pysty punnertaa tangolla hyviä kuormia vielä. Että. Mut tota, nyt mä alkaa aika loppuun kohta, mutta palataan, tai mennään vielä tähän viimeiseen, eli sun nykyiseen treenisysteemiin. Mikä se nyt tällä hetkellä? Sulla on joku frekvensi juttu, mitä sä sen jälkeen teet? Öö, ei no siis nyt mä vaan, nyt mä, öö, mä oon sen verran sitä taas tutkiskellut, koska nyt alkaa olla, Aika hyvää, tota, hyvää dataa. Aika moni valmentaja, huippuvalmentaja on siirtynyt samaan suuntaan. Jopa Medossi on niin kuin kokeillut, mm. se ei ole mitään julkista silleen, että se ainakin tuolla sen maksusivustolla, missä mä olen ollut jäsenenä aika pitkään, mm. niin siellä se, se vähän paljasti, että silloin tällainen kokeilu meneellä. että se, se, se on vähän niin kuin Mondo 2.0 kokeilu, että se tihentää frekvenssiä. Sitten on äh, Norjassa on aika paljon, se, siellä oli sellainen voimanosto, pitkälti maajoukkueen jäsenillä tehty ihan niin kuin kliininen yliopistotutkimus, missä ne sai sekä niin kuin voimatasoihin, tiedätkö, niin kuin maajoukkuetason nostajilla, niin parempaa kehitystä plus etureisien lihaskasvuun, koska ne mittas myös sitä, niin sillä, että ne jako täsmälleen saman treenimäärän, sen sijaan, että se oli kolmeen osaan jaettu viikossa, niin ne jako sen kuuteen osaan. Eli ne vaan niin kuin frekvenssillä pelasi siitä. Sitten kun tässä on just näitä, että löytyy tutkimustuloksia siitä, että se ero tavallaan aloittelevan treenaajan ja pitkään treenanneen välillä, yksi aika oleellinen on se, että aloittelijalla kun se treenaa ja se saa siitä treenistä sen proteiinisynteesi sykäyksen, että se lihas kasvaa siellä, niin se voi kestää useamman vuorokauden, siis voidaan puhua ihan jostain 72 tunnista tai tollasesta, hmm. tai jopa pidempään, jos se on niin tosi tosi kova se treeni, mutta kun puhutaan sitten pidempään treenanneista, kokeneista treenaista, niin siellä se alkaa olla tosi lyhyttä se proteiinisynteesin kesto, mitä se treeni aiheuttaa. Eli se saattaa olla ihan vain yksi vuorokaus tai jopa alle. Niin se taas kieli ehkä siitä, että, että pidempään treenanneella, ainakin natikalla, siinähän on, sehän on taas sitten eri homma, että jos sulla on tiedätä, niin kuin lääkkeellisesti proteiinisynteesi koko ajan koholla, niin tota, kyseistä elementtiä ei tarvitse niin paljon miettiä vaan silloin kannattaa vaan miettiä niitä, että miten sä aina tavallaan teet jotain uutta, mihin sun kroppa ei ole tottunut, eli sä haet niitä adaptaatiodraivereita. Mutta taas sitten natikalla, niin siellä on osana sitä palapeliä, ei ole pelkästään ne adaptaatiodriverit, vaan se, että onko sulla proteiinisynteesiä tapahtumassa siellä kuinka usein. Se, se, vaikuttaa siihen lihaskasvuun. Niin Anyway, tästä on ihan helvetin moni, esimerkiksi on toinen, joka on jo aika monta vuotta käyttänyt, nyt sillä oli tällainen aika mielenkiintoinen Hardgainer Solution kirja, missä se, se, on, se on hyödyntänyt nyt pari vuotta ihan niin kuin silleen, että jengi treenaa 5-6 kertaa viikossa hyvin pienellä volyymilla per kerta, mutta koko koppa treenejä. Ja se on saanut sellaisille tyypeille, jotka ei ole niin kuin millään muulla kehittynyt, niin kuin oikein kunnon hardgainerit, niin ne on saanut ihan, ihan merkittävää lihaskasvua sillä. Mutta se on toteutettu silleen, että se onnistuu se frekvenssi. Näitä on ihan saatanasti siis, tota, että se, se frekvenssin, jos pystyt, se näyttää siltä, että jos sä pystyt tekemään ne treenit jotenkin silleen, että sä pystyt myös tiedät, sä treenaamaan useammin, sen lihaksen läpi viikossa, niin se vaikuttaisi siltä, että siinä on aika hyviä potentiaaleja saada niin kuin lisää ää, lihaskasvua, mutta se vaatii aikamoista kikkailua ja säätöä, koska siellä tulee, varsinkin mullakin on silleen, että tulee nivelet vastaan, tiedätkö, se nivelten palautuminen. Jo, et se, sitä ei pysty tekemään silleen, että et sä vedät saatana neljä kertaa viikossa vitosia jossain kyykyssä, Ei ikinä tulisi onnistumaan multa, ainakaan enää tällä jällä. Mutta jos sä teet sen silleen, että, että sulla on niinku Öö, yksi niistä treeneistä on vähän raskaampaa ja sitten niin ne muut on vähän eri tavoin, siellä voi käyttää sitten myös öö, sen palautumisen suhteen sellaisia öö, vähän niin kuin kikkaratkaisuja, Et siellä voi käyttää blood flow restrictionia yhdessä treenissä, siellä voi käyttää myorepsia yhdessä treenissä, siellä voi käyttää vain pitkiä sarjoja failureen yhdessä treenissä, jolloin nivelteen ja hermostorasitus on vähempää, niin kun sä toteutat sen jotenkin kunnollisesti, että sä pääset siihen frekvenssiin ja ei niinku hermosto tai nivelet prakaa ennen sitä, niin se on mielenkiintoista nähdä, että et sä, saisiko tollat et sä ajattua jotain uutta lihaskasvua aikaan. Tämä on mulle vähän tällainen kokeilu nyt menellä, että tämä on niin mielenkiintoinen aihe, ja tosi moni huippuvalmentaja maailmalla on jo viimeisen parin kolmen vuoden aikana niin kuin itsekin tehnyt. Kansainvälisen tota kisan jälkeen? Öö, joo, joo, mä aloitin nyt kulutsan jälkeen sen uuden ohjelman. Et ensimmäisenähän mulla on, mulla on tässä tällainen puolipalauttava vaihe, että tota, et mä en vielä hae sitä ihan huippufrekvenssiä, ja mun pitäisi kohta pitää pieni kevennyskin tossa, mutta sitten mä lähden, mm. tiiätkö, niin kuin varmaan seuraavan kevennyksen jälkeen, mä lähden hiljalleen työstää niin kuin sitä frekvenssiä ylöspäin, mä katon, miten se on, että se on, se on todella mielenkiintoista mulle, kun sä ehkä tiedät sen, että et mulla on niin kuin, puolet tässä homman viehätyksessä on se, että mä pääsen itse, niin kuin vähän omaa eksperimenttiä tekemään, ja vähän tuollaista hullutiedemiestyylistä, että, että no miten tämä onnistuisi, mm -hmm. ja mitä tässä pitää kikkailla, niin... Tämä on, tota, tämä on tällainen tämän hetken kokeilu, että ensimmäisen kerranhan mä sitä frekvenssitreeniä tyhmällä tavalla kokeilin jo yli kymmenen vuotta sitten, mutta silloin mä en todellakaan osannut sitä toteuttaa mitenkään järkevästi. Ja silloin ei ollut vielä näitä samoja... Tota, samoja kokemuksia ja tutkimustuloksia ja muiden huippuvalmentajien metodeja, millä ne on tota, toteuttanut, kuin mitä tällä hetkellä löytyy. Niin nyt mä oon ottanut sen uudelleen sitten. Pystyykö tuossa priorisoimaan huonoja ryhmiä? Siis sähän voit esimerkiksi tehdä sen silleen, että sä et todellakaan treenaa koko kroppaa tiheällä frekvenssillä, vaan saatat vain tietylle lihasryhmälle. Sehän, se, sehän, on itse asiassa se ensimmäinen tapa, millä tota kannattaa. Niin, just näin, just näin. Eli, eli sä teet muu, muulle kroppalle, jos tiedät, sä perusfrekvenssi joku 1-2 kertaa viikossa on riittävä. Ei sitä tarvitse fiksata. Sitten sä mm -hmm. vaan kokeilet, että no helvetti, että jos tolle ja tolle lihakselle kokeilisi, niin silloin se ei edes vaadi sun kehon palautumisresursseilta niin paljon kuin se, mitä mä yritän nyt tehdä, että mä yritän oikeasti kokeilla, miten se onnistuisi koko keholle. Tota, Mutta siinä on, se on aika muista, että siinä pitää, pitää tota, olla tosi varovainen sen, sen, sen frekvenssin, progression kanssa, ja se pitää tehdä vähän niin kuin aina kaksi vaiheesta, että ensin nostaa volyymia, sille, että se viikkovoluumi nousee tietylle tasolle, sitten sä voit ruveta jakamaan sitä viikkovoluumia. Se on niinku tyhmin tapa, mitä jengi tekee, että no saatana, että nostetaan saman tien silleen, että jos sä oot tehnyt kymmenen sarjaa rintaa viikossa, niin nyt tehdään neljä kertaa viikossa 10 sarjaa, koska silloin se ei pelkästään nelinkertaistu se frekvenssi, vaan sun nelinkertaistuu volyymi. Eli se pitäisi ekaksi tehdä vaikka silleen, että sä hiljalleen nostat, että se sun volyymi johonkin 20 sarjaa viikossa, sitten sä rupeat pilkkoa osiin siellä. Ja samaan aikaan kaikki toi käytännön toteutus, että ensin, ensinnäkin ihan toistotasolla tällainen, että sä teet jatkuvia toistoja, etkä ykkösiä. Niin se on ihan saatanan tärkeää tossa, että se rasitus pysyy lihaksella ja sä et käytä liian isoja kuormia siellä, että se olisi sellaista hermoston tappoa tai varsinkaan nivelten tappoa. Et se, tota, jos sä teet ykkösiä, niin kuin jengi yleensä tekee, tiedät sä, että se on toisto, sitten vähän paussataan ylhäällä ja toisto, ja, ja sitten kahdeksan noita putkeja ja sanot sitä kahdeksan toiston sarjaksi. Tämähän on tämä tyypillinen tyyli treenata. Niin se on käytännössä kahdeksan ykköstä putkeen, niin sulla tulee siinä paljon isompi kuorma kyllä joo, mutta se lihas ei todennäköisesti väsy yhtä tehokkaasti kuin se, että sä tekisit kahdeksan toistoa jatkuvalla jännityksellä putkeen. Siinä ei tule yhtä paljon metaboliitteja varmastikaan, tota, mutta nive, nivel, nivelten päälle ottaa ihan saatanasti enemmän, ja hermoston päälle ottaa enemmän. Niin nyt jos hermosto ja nivelet on se, käytännössä ainakin, mitä mä voisin kuvitella, se ne kaksi isointa kompastuskiveä siinä, että miten sä pystyt treenaamaan kovemmalla frekvenssillä, niin just tuo jatkuvien toistojen tekeminen on yksi tosi näppärä täsmäkeino niin kuin lievettää sitä hermostoja ja rasitusta ja viedä enemmän sitä rasitusta lihakselle, koska lihaskudos kyllä palautuu. Siitä ei tarvii murehtia sille hirveästi. Nyt on pakko poikki. Tässä on kaksi skenaaria, mitä voi tapahtua. Minä nukahdan ja utti pyörtyy. Joo, tämä frekvenssisysteemi on sellainen, että tämä nyt on ihan kokeiluasteella mulla, ja se on monella muullakin valmentajalla kokeiluasteella, ja sitten siellä on huippuvalmentajia, jotka on käyttänyt jo sanotaan pari-kolme vuotta ihan todella menestyksekkäästi noita, myös tällainen norjalaiskaveri kuin Borge Fagerli, niin sen, sen tekstejä kannattaa lukea, silloin englanniksi tästä ihan podcasteja. Börje. Börge, joo. <laughs> <laughs> Tämä on mielenkiintoinen mulle, että mä saan vähän kiksejä näistä, kun mä pääsen niinku testailemaan vähän tällaista. No mehän nähdään no. tulokset sitten ensi kevään. Ei Eihän siinä mitään tuloksia loppujen lopuksi tule. Ei ole... tiedän, <laughs> Mä en mä ole kehittynyt enää kymmenen vuoteen. Tämä periaatteessa, ja... jos toi toimii, niin mm. sun hyvät lihaisuudet kasvaa, enemmän ja huonommin, vähän huonommin. Sä, vain no oot, kai, sä oot no. vaan isompi sama versio itse Niin, niin eli, eli mut se johtuu mm. siitä, että mä oon nyt lähtenyt testaa sitä koko keholle. Eli munhan pitäisi niin. vaan sun pitäis testata... hajottaa tietenkin etureisiä sinne omaa, vähän mm. frekvensiä niille kovempia. Mm. Ja tota, mutta tää oli ihan mielenkiintoinen, kaksi, tunti 24 minuuttia. Okei. Okay. Mm. Että tähän hurahtaa tälläin. Joo, joo. Selvisin hengissä monologista. <laughs> Oli, aina. Niinku, ei se mitään. Tota, nyt juman kautta, jos se ihmisillä on asiaa tuota treenaamisesta, niin tietenkin ne sanoo, että koska tulee part 2, niin, niin me voidaan seuraavaksi lähteä sitten ruokavalio-versioihin tästä hommasta. Niin siinä on sitten taas semmoinen soppa, että niin kuin mitä kaikkea sä oot siinäkin koittanut. Niin, niin, no joo, niin se Mennään sitten kelataan joo. ensi podcastissa katsotaan semmoinen, että kuinka paljon vaihtoehtoa ja edelleen tulee sama uti Kiitoksia Uttos Maximus kardinaali. Mä lähden reenaamaan vetää Alona Kuusistolle kova reeni. Jep. Ja videoisen kun rupea ah, jaa, okay. no, se rupeaa Kiitos näkemiin. Kiitoksia.